Tota, tämä siis live on vielä käynnissä, mutta <tosivut> rikki se sakari, tota, halutaan se jauhoittaa. Mutta mä kuuntelin jonkun verran sitä ja mulla tuli vaan tämä meemi taas mielään siitä. Mä en tiedä, mutta tämä meemi on mun mielestä isoin niinku semmonen poliittinen meemi, tällä tarkkuusmielessä. Että et, tämä et, et tavoittaa niin paljon jostain tiedosta semmoisesta poliittisesta suunnasta että joidenkin ihmisten poliittinen ideologia on, että me vittu töihin. Vittu, miksi sä menet töihin? Me tö töihin, miksi sä voi mennä töihin? me töihin, mitä, miksi sä menet töihin, töi, töihin, töihin? Me me vittu nyt töihin, me saatana, me töihin, vittu. Niin, niin, tota, tämä joidenkin ihmisten poliittinen orientaatio. Ja tota, he, heillä on vielä siis mun kesken, mutta tota, <coughs> Tämä oli itse asiassa hauska tilanne, koska mä, vaan huviksi mietin että onkohan ne tehnyt jonkun uuden videon tai onkohan niillä joku striimi ollut jossain vaiheessa. Sitten just kun mä katoin, niin just silloin niillä oli livenä. Sillä ei, wow. Mutta tota, uh, joo, mä, ei, ei mennä sitä niiden heidän liveä läpi, vaan käydään niinku ihan tästä läpi. Että he on kuitenkin tehnyt sitä liveä joku tunti 20 minuuttia, niin mä veikkaan, että sieltä tulee varmaan ihan loppuun se striimi. Niin tää, tää, on, tää on hauskaa. Tämä on, niinku, on, niin kuin, liveä kuin voi olla, mutta sitten kuitenkin niin kuin mennään retro, retrolla tässä retrospektiivi. Hello, hello taas kerran hello, hello. Ja tervetuloa taas tänne Sakarin ja Riekiksen videoperkauksien pariin. Tällä kertaa käsitellään vähän, vastataan uudestaan tuolle Ikanatirjuukselle, vai mikä sen nimi olikaan, kun hän teki meille vastausvideon siihen. Poimittiin sitä alusta vähän, se oli kuitenkin kolme tuntinen sekavaa tajunnan virtaa, niin otetaan sitä vaan sen verran, että sitten saatiin semmoinen 20 minuutin setti semmoisia hassuja pätkiä, mitä täytyy vähän kommentoida, niin... ja näin päin pois. Mutta mitä Sakari, sulla, oliko sulla jotain alkuun tähän, mitä haluaisit sanoa? Ja siinä on 20 setti, niin minuutin setti, niin miten niillä on mennyt tunti kaksi Neljä minuuttia tähän. Kyllä näköjään käy mun videoita läpi sillä, tata... Niillä on tunti 20 minuuttia kertaa 20 minuuttia. Ei siinä mitään, mäkin en pysty samanlaiseen suoritukseen, mutta mä ollaan aika lähellä toisiamme tässä asiassa. M Mua yksi ihminen. Tota, Kyseisestä videosta. Sulla mutella vielä. Ota mute, mat, ota mute sakari pois päältä. Olet muteettanut vielä itse siitä. No niin. Nyt kuuluu jo. Niin, semmoista vaan, että tämä Ikarius Natarius se ensin vastaa meidän videoon. Ja tota noin, niin, sitten hän tota noin, sanoo, että se ei auta mitään, se julkinen keskustelu, että se on jotenkin niin kuin, huono asia. Ja, ja, mm. tota, Sitten hän selittää, että ö, öö, me ollaan jotenkin niin kuin, paha olo tai, tai niin pahoja ihmisiä, niin sen takia ajatellaan näin, kuin ajatellaan, niin ehkä siihen, otan tuohon ensin kantaa, niin ilmeisesti... se on tosi selkeästi, että et, paha olo, ei paha ihmisiä. Mutta toki mä en enää muista, mitä mä sanoisin viime videolla. Katsojat voi aina tarkentaa, jos mä sanon jotain väärin. Että tota, voi tuoda esille. Tällä viitataan nyt maahanmuuttokriittisyyteen vastaava, niin kun, vastaisuuteen tämmöiseen. Niin mä just laskeskelin tuossa ennen lähetystä, että mä oon ollut 33-vuotias, kun, kun musta on tullut maahanmuuttokriittinen vastainen. luke, lu, kun aina luken tuon Hallahon kirjoituksiin, niin siitä se sitten lähti ja näin. Ja kyllä mun mielestä muutenkin tuo julkinen keskustelu on, on hyvä asia. Mikä takia me, tämä no yhteiskunnallisia asioita, niin mikä takia me jotain niin kuin yksityis, hän ehdottaa yksityiskeskustelua, niin, mikä järke siinä on. Se olisi tietenkin, jos olisi yksityisiä asioita, hän, mutta ei ole näin, julkisia. Mm. Ja, ja tota, edellinen video, vaikka se nyt väittää, että me hänestä keskusteltiin, me keskusteltiin hänestä, koska se koski häntä ja, ja niin kuin näin, mutta siinä oli paljon muutakin. Ja tota, Totta tota, siinä muutenkin oppii argumentoimaan kun julkisesti keskustelua. Esimerkiksi se samanlahti video, se on aika kevyt argumentti, että puhun vaan, että niin kuin minimipalkka ei niin vaikuta mitään, koska, tai laske työttömyyttä, koska Australiassa on korkein minimipalkka, ja tota niin siellä on matala työttömyys, niin, niin tota, mä otin vähän kannan niitä, eli kymmenen, milloin tota noin, suuri minimipalkka, niin sekä aika pieni työttömyys. Et se, siinä oppii argumentoimaan, ja sitten ihmisiä kiinnostaa. Hänenkin, siinä videossa, minkä hän teki meille vastineen, niin siinä on 800 yli katsojaa ja muissa, selkeästi edelleenkin muissa, niin tässä on monta. Ja se on hyvä asia, jos ihmisiä kiinnostaa niin yhteiskunta. Siis, no tässä mä voin mainita nopeasti, mutta julkinen keskustelu ja argumentointi on aika monesti vähän eri asioita, koska sä voit tehdä oikeita argumentteja olla täysin väärässä kaikesta. Ja se on erityisen totta julkisissa keskusteluissa, mutta tämä tietenkin riippuu sit siitä, että, no en tiedä, riippuuko se oikeastaan, vaikka me puhuttaisiin jostain asioista, mitkä olisi jollakin tavalla Mä nyt käytän termiä a priori, mutta et, et, jotka on semmoisia rationalistisia, siis niin kuin matemaattisia argumentteja, loogisia argumentteja tai tällaisia, niin niissäkin tilanteissa, jos vaan yleensä kokee, että on oikeassa, niin se on oikeassa. Mutta sitten tota, sellainen, mistä vaikka, niin kuin, mä en usko, että hesiteeraa, koska tämä on enemmän semmoisen liberaalien tota, py, pyhä henkilö, mutta se, mitä yleensä tuodaan jostain deliberatiivisesta demokratiasta, niin kuin Jürgen Habermasilla, eli tuodaan esille, että miten kaikki demokratiat kehittyy semmoisten tiettyjen diskurssien kautta, että ne tietyt keskustelut, että siinä on semmoinen dialektinen kehitys koko ajan eteenpäin, eli joku esittää jonkun argumentia, joku esittää vasta-argumentia, tämä niin kuin jatkuvasti pitää sen yhteiskunnan kokonaisuudessa rationaalisena ja tuottaa yhteiskunnan niin mahdollisimman eteenpäin. Niin Habermaskin puhuu siinä tapauksessa vain lähinnä semmoisista keskusteluista, missä ne molemmat osapuolet on ihan täysin vilpittömiä. Vilpillinen julkinen keskustelu on ihan eri asia. Ja äh, öö, sekin, mitä mä katsoin niin tässäkin, niin kuin, mä, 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 en ti. Mä en tiedä, onko se tarkkaavaisuushäiriö vai onko se joku oma muisti, mutta mä, mutta mä voin asettaa tämmöiset, jos joku itse muistaa, että mä olisin koskaan siteerannut, voi kertoa mullekin, koska se on uutisia, mutta mä, jossain vaiheessa tässä, se tulee varmaan läpi tässä, mutta nää, Sakari selitti jotain, että mä, mä siteeraan tai on selittänyt tai tuonut esille jotenkin Etlan maahanmuuttotilastoja tai jotain tällaista, mä en ole ikinä tehnyt, niin mä niinku, <laughs> siihen videoon, että se, mistä nämä asiat tulee, siis, et, mä, mä, niin kuin, mä en tiedä, onko meillä yhtään niin jaettu todellisuus tietyllä tavalla, että se on, se on erikoista. Mutta mut, mut sitten se, että et se vilpitön keskustelu ei selkeästi onnistunut esimerkiksi Jekiksen kanssa siellä YouTube-kommenttisektiossa, että se oli vaan ihan semmoista, pelkkää metakeskustelua ja passiivis-aggressiivisuutta ja vittuilua ja kaikkea sen tyylistä. Että siis mä oon ihan siellä, niin mitä, mitä setti on. Mutta tota. Mut me voidaan tehdä tämä Habermasin mukainen ideaali sillä tavalla, että et kun hän puhuu ehkä semmoista kirjeistä tietyllä tavalla, että olisi niinku jotakin todella laajamittaisia kirjeitä, missä puhutaan se, niin nämä on nyt semmoisia kirjeitä. <laughs> ei on video, jos mulla on video, mitä käsitellään. Et, tota, katsotaan, kuinka pitkälle menee. Te näette kohta, miksi tämä menee hulvattomaksi tämä layout ja tässä keskustelussa. Mä ajattelin, että, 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 tämä multa ei ole nyt millään tavalla vakava mielestä. kuten Sakarikin toteaa, niin tämä on hyvää kontenttia. Niin tehdään nyt sitten tämä vasta kontentti mielessä, että et, et tehdään tämä vaan tämmöistä. Eikö maahanmuuttokriittisessä ole vähän kulunut juttu? Ei vieläkään. Enkä ole en nähnyt grottitseja vähän, että on chatissa. Asiat. Ja näin. Se olisi tosi hyvä, kun päästäisiin semmoiseen tilanteeseen, että ihmisiä kiinnostaisi yhteiskunnalliset asiat, eikä se, että joku tekee jonkun sillan kanssa haasteen YouTubessa. Se kyllä kiinnostaa tänä päivänä ihmisiä, tai juodaan viinaa tai jotain muuta, mutta kun kiinnostaisi yhteiskunnalliset asiat niin se, että mikä on niinku paras poliittinen suunta. Toki tämä kyseinen mikä passari kertoo monta kertaa videolla, on, kuinka meille ei kannata puhua mitään, koska me emme kuitenkaan ymmärrä, koska meidän ajatusmaailmamme on vaan se, että työttömät ovat pahasta tai jotain tällaista, joka ei toki pidä paikkaansa siis millään mittapuulla. mä mutta... no, toivon, että tähän tulee toi, jotain. Mä ymmärrän häntä kyllä, miksi hänellä on sellainen, ei hänellä argumentaation taso ei kovin monessa kohtaa riittänyt. Ja just tämä kysymys siitä, että minkä takia ei. me käsittelimme häntä osaltaan henkilönä siinä videolla, niin johtui juuri siitä, että hän puhui omasta tilanteestaan suhteessa siihen työttömyyteen ja työttömyyspolitiikkaan. E, niin sehän aiheuttaa sitä, että meidän on vähän pakko ottaa kantaa hänen ja hänen tekemisiinsä samalla. Ja sitten oli hauskaa, että meitä syytettiin, että mennään että henkilöön ja haukutaan ja muuta, ja ensimmäinen kommentti, mikä tota, hänen videonsa oli tullut, niin oli, että ee, katsoin videota, mutta ne olivat niin tyhmiä ja rum, rumia ja tyhmiä, niin en sitten katsonut pidemmälle sitä. Okei, siis teit päätöksen, että näytimme niin rumilta ja tyhmiiltä, niin okei, go. Ja se on ja vähän, se, se on ihan Ei sillä ole mitään väliä, te saatte olla mitä meillä tahansa meidän ulkonaista ja muusta, mutta ei, ei se ole mikään eh. argumentti, että noin rumia ja tyhmiä. Vähän niin kuin sain tänään argumentin, että kun keskustelimme määritystä Facebookissa elää toisen ihmisen kanssa, että Siis onks, me joku, onks mulla joku vassariheimo sillä tavalla? <laughs> mulla on joku oma heimo täällä, mitä joku, et, en tiedä. Mutta tota, voin kyllä kertoa, että ihan samalla tavalla kuin oikeistolaisten leirissä on hyvin paljon eri. Siellä, on, sieltä löytyy Alexander Stub ja sieltä löytyy Ano Turtia. Niin ne on aika erilaisia toisista. Ne on oikeistolaisia. samaa niin ja sama löytyy vassareiden puolelta. Että, Voin, sen sitten kertoa politiikan seuraajille, että ymmärtää, että se sama iso jako löytyy myös siellä Vassarit-ryhmässä. Se on vaan änkyttäjä. Riekki, on vain änkyttäjä. Niin okei. Okay. Tämä on sun argumentti siihen, miksi maapallo on lätty, että riekki on änkyttäjä. Vai mitä helkkaajaa sä niin Näin se maailma ajastus pyörii. Ei mitään. Kyllä, ehkä, ehkä tuosta vielä sen verran, että ei toi ole kauhean tota noin, niin, niin kuin avoin, kun, kun se oli ensinnäkin, se tekee meille vastineen, se oli aikaisemmin jo blokannut mut. Ja sitten ei voinut purkaa mua, kun mä jotenkin, <coughs> jotenkin ollaan tai jotain Twitterin kautta hän voi käydä keskustelua. Nyt hän voi kuitenkin sun kanssa ensin käydä keskustelua, mutta myöhemmin hän on myös sut poistanut. Mm. Eli ei, ei kauhean niinku, yhteistyökykyinen vaikuta olevan. Joo, tämä pitää paikkansa. Et... Blokkasin myös rejeksi. Mä katsoin, että mä, mä en niin oikeasti vaan jaksa. Mä olen vaan sille, mulla, mä en jaksa. <coughs> mutta tota... Sakari kohdalla, siis Sakari mun mielestä ihan asiallisesti keskustellut Twitterissä, niin mä oon ollut vaan silleen, että en mä blokkaa tai muuta tai mitään, koska tämä meni ihan asiallisesti tämä keskustelu, että ei tässä mitään. Vähän erikoinen keskustelu ja mulla oli vähän vaikea saada sitä keskustelua jotenkin rullaamaan, mutta M mun mielestä siis Sakarin kanssa keskustelu ihan aidosti sujuu paljon paremmin kuin Riekiksen kanssa. Tota, mutta mä en pyörästä mun päätöstä, koska Sakari vaan päämässä omaa jotain YouTube-linkkiä sinne tai muuta. Mä oon äärimmäisen niin kuin, Reagoit tähän, reagoit tähän, reagoit tähän. Ei, ei, mä en pyörä sitä, mutta Twitterissä mä oon auki. Joo, ei, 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 tota, ja ilmeisesti sun kanssa suostu lähteä sitten niinku kahden kesken keskustelemaan tästä aiheesta, mutta ei halua keskustella missään tapauksessa sun kanssa julkisesti tästä aiheesta. Niin, vähän sano. Mutta tota, mehän ei vielä keskustella missään tapauksessa mikään kahden kesken hiljaiseen kahvia nurkkapöytään, vaan se käydään julkisesti, totta kai. Niin, ja sitten se on hyvä haastaa hänen juttuun vähän joka päivä me nyt me käydään julkista keskustelua, me käydään täällä tavalla tätä läpi, mutta tota, mä kuin su suora niin ei. Mun pitää pystyä kontrolloimaan, että toinen päällä. Laitaisi mun hengessä mun kellon pois päältä. Paina tai liian pitkään. No joo, niin, niin tota, mun pitää pystyä kontrolloimaan sitä. Sen verran manipulatiivinen henkilö mä oon ja niin edespäin. Joo, eikö nyt se tuli takaisin mun kello? Uh, niin, joo, yeah, yeah, mä olin streamissä. tai monta kertaa viikossa tekee, tekee noita, niin se tavallaan kaikki ei välttämättä, jos se ole tutustunut asiaan, niin välttämättä tiedä, mikä, mikä se jutussa on välttämättä pielessä. Että joku muu voi, sen takia olisi hyvä, että kaikki saisi kommentoida niitä. Niin. Ja sitten siinä oli tämä juttu, mikä hän tarttuu aika rankasti kanssa. Aina kun tätä tästä, tulevaisuudesta, ja mä tiedän, että te poimitte jo tuosta jonkun erikoisen vastauksen. Asian, niin, niin sit sitten se sit toinen pointti, nyt kun te olette vastannut siihen äskeiseen, jos te vielä vastatte näihin videoihin, mä toivon, että tämä menee tosi syvälle tämä meininki. Mutta niin, oli, oli siis se, että kun ihmistä esiintyy julkisesti, mun, mä selitin mun mielestä tässä videollakin sen, kun ihmistä esiintyy julkisesti, niin se on ihan erilaista, millä tavalla keskustelu. Niillä on periaatteessa sellainen maski, ja sitten Mullakin on myös maski siinä tilanteessa ja sitten ne vaan keskustelee. Se on ihan erilaista, mitä voi kahden kesken käydä keskustelua. Mä itsekin huomasin tämän, kun mä keskustelin. Mä en, mä en muista millä niistä videoista, kun se on leikattu se striimi kolme osaa. Muistaakseni niin, tota, kun mä juttelin Retard Hunterin kanssa, niin mä huomasin, että se keskustelu oli oikeasti ihan hyvä sillä, kun se oli kahden kesken. Mä en usko, että se olisi toiminut julkisena keskusteluna, että et, et se ei olisi ollut ollenkaan, koska sit siinä, siinä, kun siinä yleensä puhutaan ohi toisen ihmisen sillä yleisölle ja sitten siitä ei tuu mitään. Niin, ää, siinä on jotenkin semmoinen enemmän ihmisellä ihmisellä tyylinen meininki. Mutta tota, joo. Mä voin käydä tätä julkista keskustelua tälle, että voidaan vastata videoihin, mutta mä, mä, en käy sitä sillä livenä tyylisesti. Käy joidenkin ihmisten kanssa, niin kuin mulla on ollut kanssa, ihan hyviä väittely väittelyhetkiä. Ja se on avoinna se kutsu kyllä muillekin ihmisille. Mutta tota, mut mulla on jonkun verran semmoista, niin kun, että mä katson keiden kanssa, mä keskustelen ja vähän se, kyllä se yleensä tuleekin vähän esille, että minkälaisia keskustelukumppaneita jotkut ihmiset on. Hän ei tajua, miksi me kuviteltiin, että hän on it on ammattilainen, niin tota... sä sanoit, että jossain kautta, että, hän, että se on it mutta kyllähän hän siinä videossakin puhuu, että niin tietoteknisten ohjelmien osaamisesta ja sitä, kuinka hän voisi käyttää työssä, niin ehkä sitä vaan tulee sellainen fiilis, että se voisi olla vaikka IT-alalla. Joo, tuli niissä ohjelmissa ei muistaakseni kyllä ollut tekemistä, ne oli mun mielestä, mä en kyllä enää muista, mutta mun mielestä ne liittyy juuri Adobe Premiere Pro ja Fotori tai tällaiseen, ja Webropolo on niin kuin siis sillain ihan vaan niin kuin, tilasto, tai siis niin kuin, siis voi, no, sillä voi tehdä monia asioita, mutta esimerkiksi vaikka kyselylomakkeita voidaan tehdä, tai ä, sit voidaan tehdä semmoista, että tota, tilastoidaan jotain tiettyjä asioita ja niin edespäin. Ne, ne, kaikki liittyy ihan vaan siis semmoisiin, niin kuin, mitä nyt käytetään muualla kuin IT-alalla. en muista, että oliko mikään niissä semmoinen, mitä käyttäisi IT-alalla. Kyllä mä jossain vaiheessa, kun puoli vuotta huvikseni niin opettelin Pythonin koodausta, että tota, ja muutakin vähän IT-juttuja, mutta tota, joo. En, mutta en, mä, mä en tiedä, mitä siitä no joo, <laughs> mutta hyvä tietää, että tästä se tulee, siis tästä se käsitys tuli, okei, okay, okay. koska mä mietin, että mä en itse ehkä tajunnut, että mitä siitä videosta sai sen käsityksen, joku muu vai kertoo, että saiko saman käsityksen, mutta tota, en, mä jäin miettimään sitä. Ei, hyvä, että niin hän tietää varmaan tietenkin itse parhaiten, missä on, niin tämä tuli taas niin korjattu, että oli niinku väärinkäsitys tämän takia, niin tämäkin tuli nyt selväksi. Mutta lähdetäänkö tuolle videon pätkälle? Ai mulla meni ohi suu. Eli hän on siinä. Seuraava tiukka kavara, tavaraa tuo proteiinipirtelö. Joo, varmaankin, kun tämä liittyy siihen, kun tämä YouTubeen ja Tiinan videot on poistettu. Tämän takia mä haluaisin tehdä tämän vastaus. <tulut> <laughs> että kun ne vastaa tähän ja vastaa siihen, niin tämä menee tosi diimiksi tämä meininki ruudulla. Mä en halunnut tehdä, että mä en halunnut päätyä tähän tilanteeseen, että mä et koskaan jaksan. Niin, tai siis on Juneksen ja Tiina, niin joo kyllä, mm. ne varmaan poistettiin sen, että ne rikkoi YouTuben käyttöehtoja, mutta YouTuben käyttöehtoja on monesti ehkä yh, vähän määrättyyn suuntaan turhan tiukkoja monen mielestä, ne rikkoo sananvapautta aika rankasti. Enkä mä tiedä, miten ne sitten olisi rikkonut niitä käyttöehtoja, varmaan kertomalla ilkeitä asioita maahanmuuttajista tai tämmöisistä. Mikälaisia ilkeitä Joo, kyllähän siis tota, siis, jos nyt on tota, noin, niin Facebookistakin tullut pannit, kun sanoo, että ei usko, että mies voi synnyttää, niin, niin tota, noin, eiköhän se samalla logikalla helposti löydä. Lähden ja myös YouTubesta noin, että taitaa olla tämä Twitter ainoa, missä on. Twitteri on varmaan tänä päivänä paras vaihtoehto. Kyllä mitä täällä tulossa esimerkiksi mutta en ole varmaan että, että en itse asiassa tiedä, mitä ne liittyy Mutta tosiaan hyvin paljon, ja varmasti on fläkättykin myös. Mä mä just toisin, että mullahan tuota peittyy <lopuh> Näin, nyt on parempi. <lopuh> <lopuh> mä sitten lopulta toki tiedä, että mihin mä laitan muuten niin tämän web-kameraa. <lopuh> kun mä tähän, niin se on tässä, laittaa tähän. Että lopulta nää ru... täynnä vaan näitä <lopuh> eri web Mä laitan itse asiassa, Noin myös YouTubessa, niin näitä. Mutta kyllähän nyt YouTube varmasti itse tarkistaa sen ensin, että lähteekö ne kanavat pois, ja ainakin alkuvaiheessa. Joo, nyt on kaksi sakaria ja kaksi riekistä, mutta tämä on tämmöinen hämylähetys. Mä olen semmoinen vittu, ei, mä laitan sitä siististi. Se on hauska, että tässä kohtaa hän puhuu itsensä, niin kun mä, silloin kun puhuttiin tästä jutusta, niin puhuttiin siitä, että hän puhuu itse aikuisesti pussin Tässäkin kohtaa hän puhuu itsensä. Äh, mä, en kyllä mitä mä puhuin itseäni pussiin. Hän vittuili vaan työkkäri suuntaan, mutta sitten kuitenkin hän oli käytännössä täysin tosissaan. Äh, koita nyt päättää, kumpaa sä olit. Vittuilit vai olit tosissasi, kumpi on se totuus? Mikä niin mitä sä halusit? Toki tämä kyseisellä videolla tämä kaverihan puhui itseänsä aikaa monta kertaa pussiin. Aika nopeastikin ja tulee tässä vielä selväksikin kyllä. Tota, toi pikkusen, tämä kuuluu vähän huonosti tuon Ikarius Natariuksen puheen. Mä en tiedä, mitä tuolla se on nopeutettu 50 pinnaa, niin se voi johtua siitä toki, että se on... Ei sen pitäisi se kuulua noin huonosti, lähtiä. jos se on vaan sillä tavalla nopeutettu. nopeita no, peitä Sakarin. No, no, Meillä on näköjään teknisiä katsotaan. ongelmia hetki. en tiedä, että se työhausta Nyt se on kännissä, kun käki. Eh. Okei, okay, katsotaan sitten, mitä se nyt... Mä en ihan varma, mutta siis eksymyslokaan ja Tiina ylöpäisenä vaan sitten oikeastaan rikkoisin sivuilta käyttöehtoja. Joo, Joo, mä tein sen rupeas. Tota, tosiaan, kuuluuko se Sakari paremmin siinä YouTube-versiossa, mitä sä katoit? Ei ole liikaa, Joo, tämän, Daniel. Okay, tota... no, katsotaan se siellä. Siis se on livenä, mutta siis tota, mä menin niin kuin mennäisyyteen. Mun mielestä se on hauskempaa tehdä niin. Sen kautta se on sitten saatavissa helpommin. Tuosta pystyy vaan paremmin stoppailemaan ja kelailemaan tuolla koska mun mielestä hauskin tilanne tulee olemaan, että jos ne nyt niin omassa liivässä menee mun liivään, ja sitten katsoo itteensä menneisyydessä tulevaisuudessa. Me niin saadaan tosi monta inception tasoa tähän, niin kuin, että toto, se on hyvä Ei se mitään. Pieni hetki, niin käydään se sitten. Tuolla. Koska mä oon työtä, mikä tapaa päihteitä. Huonosti kuuluu toi Pitri Huulo. No ei se mitään, käytetään Hmm. Noin, otetaan otetaan tuolta sitten. No, Enemmin kyllä hyvä kelaa tätä. Tai näin mä tiedän, mä kelaa on ihan hyvä sama. Hyvä kontsa. Pano volaa päälle, niin se on hyvä. No. No äänitasot on kyllä ehkä semmosia, äh, mä laitan vaan tota, ihan zonnikkiä, tota, no äänitasot on kyllä semmosia, että mä, mä itse oon laittanut geiniä, että sanokaa, että jos ei vielä, mutta kyllä ne mun mielestä näytti tuossa mikserissä olevan ihan ok, mutta tota, äh, Sakarian riekikselle tiedoksi, niin tota, Sis, tämä nyt vittu, no. mä tietysti, on mä tietenkin että teillä on vähän tää, niinku, erikoinen tuota, projisointi kaikissa asioissa, mutta siis niinku, tota, joku miinus kolme tai miinus kuusi on ihan jees, teillä te, niinku, yleensä jossain miinus 20 miinus so, toki, toki, voi olla ok, ei siis siinä mitään. ihmiset voi laittaa polaa lisää, mutta jos teillä on jotain tyyppejä, jotka kuuntelee kännykältä ja striimiä tai jotain, niin se voi olla ehkä vaikeaa, mutta kyllä nykyään varmaan melkein kaikessa pystyy vahvistamaan tarpeeksi tämän. Kuuluuko nyt paremmin? Tulos, ja hän taas tuossa ikkunaa. Nyt on niin, parempi. Ja siis, Mutta siis täysin tosissaan. Se on mä... Eli hän tonne, hän sanoi ensin, että hän vaan vittuili tonne työkkärin mutta sitten hän kuitenkin oli kuitenkin tosissaan siinä ihan täysin. Ja hän jäi aika monta kertaa noihin tällaisiin kiinni, että hän kierrätti sitä samaa juttua uudestaan ja uudestaan ja puhuu sen eri päin vähän välillä. Tämä on aika mielenkiintoinen tapa keskustella. Joo. Yeah. Okei, niin kuin, en tiedä kumpaan mitä se nyt sitten oli. Siis, oliko hän nyt sitten siis sitä mieltä, että hän oli tosissaan vai eikö hän ollut tosissaan tuossa? En tiedä. Öö, mä vaan vittuun, ei eikö Venäa, mä olin tosissani, ei mä en ollut tosissani, ei kun... Kyllä, jatketaan öö, matkaa. Joo. Riippuu millä alas mutta se ei räntälä ole työpaikka mukaan. Se ei näytä, päivitetään. Mutta toki se on myös tämmöistä päivitetään, millään tasolla niin ei tule minkäännäköisiä sertifikaatteja lisää, se ei tule minkäännäköisiä kokemuksia lisää. Mä oon kyllä tosi hiljaisella. Päivitetään vaan tässä tämä puhuu tosiaan pitkä pätkä tästä työ, tai niin kuin CVstä, kun mä sanon, että mulla on CV aina valmiina, niin kuin mulla onkin käytännössä aina valmiina, koska mun mielestä CVtä ei tarvi räätälöidä jo työpaikkaa varten, vaan C.V. sä kerrot vaan sen, mitä sä osaat. Toki jos tällä on tämmöinen tilanne, että hän kuvittelee, että osa hänen töistään on semmoisia, mitä ei haluta, työpaikoilla nähdä, että hän on tehnyt, niin sitten kannattaa nyt ottaa sitä pois, en mä sitä epäilen, mutta siis se, että mun näkövinkkelistä ainakin CV on se, missä kerrotaan, mitä sä olet tehnyt, mitä sä osaat fyysisesti tehdä, mikä sulla on koulutus, mitä sä oot töitä tehnyt, ja tämmöistä se kerrotaan CVssä. Ja sitten sit lisäksi on hakemus, jossa sä, jonka sä räätälöit sitä kyseistä työnantajaa varten. Näin mä oon niin kuin, töitä hakenut, mutta ehkä meillä on se ero, että mä oon myöskin pysynyt töissä, kun mä oon työttömänä ollut. Joo. Mun hän ei alalla, nyt... joo, mun alalla mitään CVtä ei tarvitse, mutta tuossa tuli vielä, että mikä työ voi olla semmoinen, mikä ottaa pois. Vasemmistoliitossa teissä. Vasemmistoliiton työharjoittelut ja vasemmistoliiton tämmöiset e, tota, yhdistysduunit. Ja e, toisaalta mun ei tullut mieleenkään ikinä laittaa niin kuin mun tota, CVC jotain perussuomalaisten toritapahtumien järjestämistä tai perussuomalaisten hallit, tota, Ei nyt mun mielestä kuulukaan CVC sinänsä, eikä, eikä joku kahvion järjestäminen tai kyläjuhlien järjestäminen tai tämmöinen. Mä en tiedä, että CVC laitakaan. Kyllä ne kuuluu siis, jos sä haet esimerkiksi tapahtumajärjestämistyötä, niin todella fiksu laittaa semmoinen. Kaikki tämmöinen vapaaehtoinen toiminta on semmoisia, mitä todellakin katsotaan hyödyksi. Öö, ja sitten se, että jos, no, jos sä haet esimerkiksi sinne puolueelle töihin, niin kenties se mainitaan siellä. Mutta en mä tiedä, että on nyt vähän turhia asia, että mä veikkaan, että sitäkin ymmärtää. Tämän. Mä en tiedä, miksi mä nyt vastaisin tähän. Se ei tärkeä, mutta ei ne mun mielestä kuulu se. Toki mun alani on sellainen, mun ala on sellaisia sellainen, tommosia, että tommosia varmasti katsellaan kauhean mielellään, koska mä oon tosiaan autolalla hommissa, niin siellä ei varmasti kauheita merkitystä, että joo, toi kaveri on saanut järjestää kahvittelutilaisuuksia, se ei ole kauhean myyvä juttu meillä päin. Joo, tota, niin kyllähän... No, mä, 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 muistaakseni, heidän aikaisemmalla videolla ei mainittu ollenkaan myös rekkis on mutta nyt mulle selvästi se on autoalalla. Mä en vielä tiedän, mitä hän tekee autoalalla, mutta mut, mut saadaan pikkuhiljaa tämmöistä tietoutta lisää toisesta kertoi jossain aikaisemmissa videoissa, että ainakin jotkut hänen tutut, kun ne sanoo työhaastattelussa, että ne on ollut vasemmistoliiton toiminnassa mukana, niin se on tuoma haitta työn saannille. Hän ainakin itse kertoo näin. Mä en tiedä, onko hän itse, itse kertonut näin, mutta ainakin jotkut hänen tutut kuulemma. No, voihan se olla. Kaikki poliittinen toiminta on jo varmastikin jollain tasolla haitallista niin työnantajien mielestä. Niin. Tota, esimerkiksi mun tapauksessa, jos mä haen sosiaalialalla töitä, niin mä sinne lisään mun järjestökokemukset siihen cv jotka on siis vasemmista nuorissa... se oli työnjohtaja. Mikä on työnjohtaja autoalalla? En itse oikein tiedä. Tampereen AMK on valmistunut linkkarin mukaan, okei. Okay. En lisää niitä yleisiä koska se on ollut ongelma myös palkata sen takia. Mutta sitten monesti, jos hakee järjestöihin töitä, niin se kokemus siinä, että on itse ollut jossa hallitusolmassa tai muussa on todella hyvä kokemusta, koska silloin varsinkin kun monet järjestöt on sellaisia, että niillä myös on myös omat hallitukset ja niillä on myös sitä vapaaehtoispuolta ja kaikkea muuta tällaista, niin sitten siinä on oletusta, että sulla oli jo jonkun verran kokemusta siitä, että sä olet poliittisena poliittisen aktivismin puolella, eli siis vapaaehtoisena, ja sitten sulla on myös sitä kokemusta siitä, että miten tota, järjestölaki esimerkiksi toimii ja mitä vaikka jos sulla tiettyä rooli, puheenjohtajan rooli, sihteerin rooli tai muuta. Tällaista. Näin vain niin esimerkkinä, että ne kyllä tehdään valmiiksi. Se kuinka paljon menee aikaan. Niin... Tää oli hyvä pointti tässä just tää. Hän sanoi ensin, että CV ei ole valmis, vaan sitten se räätälöidään. Ja sitten heti kohtahan sanotaan, että se tehdäänkin valmiiksi. Aina. joku ajan pitää olla valmiina. Se räätälöidään joka työnantajalle, mutta sitten kuitenkin onkin valmiina koko ajan. Hänellä on nyt CV valmiina, mutta se räätälöidään. Joo, se, se pohja on valmiina. Että Kun esimerkiksi sun nimi ei muutu kauhean usein. Ja... No sun osate voi muuttua, mutta siis sulla voi olla se osate, siis sulla on se pohja, mihin sä muutat ne tiedot. Et... Joo, se niin valmis pohja. Joo. Mutta taas servattu. Tämä ja siis, on karvata, tämmöistä periaatteessa niin, itsensä pussiin puhumista aika niin, kuin, pitkälänteisesti koko ajan, mutta joo, siis ehkä, ehkä saattaa olla, että vasemmista nuoret voi olla semmoinen e, merkitys, mutta tota, en tiedä. Viltu sanoi, että jotkut suosittelevat CV-muokkaamista haettavien työpaikkojen mukaan, että näkyy vain haettavan työpaikan kautta oleellinen Voi olla joo. No, mulla, mä oon CV, siis mä oon nähnyt aina itse sillä että mä oon Mulla on koko työhistoria käytännössä CV-sä lukuun ottamatta ihan ensimmäisiä noita, noita, noita kesätöitä. Mulla on koko työhistoria cv ja käynyt koulut cv -sä. Sitten siellä lopussa on semmoinen osa, missä on vähän muuta, jossa on sitten, jos on jotain muita juttuja, mitä mä oon tehnyt, niin semmoiset on siellä lopussa, mutta ne ei, nyt ei ole kyllä kovin, on nyt joskus vaihtanutkin, mutta en nyt juuri siellä ollut jotain taloyhtiön hallituspaikkoja ja tällaisia siellä, ja puheenjohtajuuksia taloyhtiön hallituksessa ja tämmöisiä siellä on ollut joskus aikoinaan, mutta sitten kun työpaikkoja on tullut lisää, niin sitten ne on pois, että se pysyy koko ajan se CV. Joo ja nimenomaan, siis CV-räätälöinti ei, ei ole todellakaan mikä asia, että jos on joku 16V-hakekeensä tai tällaista, mutta just tämmöinen, että se pysyy yhdellä A4, niin joillakin ihmisillä se voi olla tilanne, että niiden CV saattaisi oikeasti olla neljä sivua, jos ne ihan kaiken liik laittaisi sinne, tämä nyt on aika tapaus, mutta niin kuin, sitten siellä aina tapahtuu jonkun verran tämmöistä, jotain tai jotain ei oteta. Ja sitten ihmisillä voi myös olla alavaihtoja ja muuta, niin sitten ne eri taidot on esimerkiksi, että tota, jollakin voi olla joku tämmöinen lista sertifikaatteja taitoja, mutta se vaihtaa alaa, niin ne ei välttämättä ole mainitsemisen arvoisia asioita sitten siellä. Ehkä on, ehkä ei, mutta joo, Tämä on tosi tärkeä keskustelu. <laughs> mutta tota, mä ehkä huvitetaan vaan että ei, to ei voi olla oikeassa. Ei, ei voi, eikö? Niin no joo. No, niin no, no joo, niin no, niin no. Joo, okei. Okay. Entä En tiedä, ehkä tuossa to, nyt tulee mun... Mun alo on nyt ei tosi CVtä tarvitse, mutta ehkä tulee mieleen tosta aika jännä juttu, jos on kuulemma <coughs> asennuksia <coughs> to, toimi, toiminnassa on ollut mukana, se jotenkin niin haitallista niin kuin työnsaannin kannalta. Niin... <coughs> is, niin siis, niin kuin... Tämä on siis sellainen asia, että vasemmista nuoret, niin jos joku on, nyt jos tämä näyttelee rekrytoijan näkökulmasta, työnantajan näkökulmasta, niin minkälaisia työntekijät työnantajat ei välttämättä halua? Nämä on sellaisia työntekijöitä, jotka alkaa, jotka alkaa vetää AY-politiikkaa heti työpaikalla. Kyllä tietenkin siellä hyväksytään luottamushenkilöitä ja kaikki tämmöistä, mitä siellä on, mutta siis äh, ei, ei ne välttämättä, jos niillä on mahdollisuus ottaa joku työntekijä, jos näkyy, että se on tosi vahvasti vassaripoliittisesti orientoitunut ja joku, joka ei ole, niin kyllä ne ottaa sen, joka ei ole. Eli tota, mä taas kerran, tämä on hyvä, hyvä keskustelu. Mistä johtuu, niin minulle voisi tulla mieleen, että se tämmöinen, jos on joku tänne niin vähän jotain fanaattista liitona, tyyppi. No esim. hyvä, hyvä sakari. tietenkin, no, niin. jos nyt ajatellaan, jos perussuomalaisuus haittaa Sekin voi tai työpaikkaa pääsemiseen, niin se liittyy tietysti siihen rasismin löpinään. Ja näin, mutta joku keskusta, niin mitä, mitä se voi haitata? Niin. Siihen liittyy. Vasemmistosta tulisi ainakin. ei, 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 ei se... voisi olla Mä pieni. olen jossakin videossa tehnytkin sen pointin, että nimenomaan keskusta kokoomus ei yleensä haittaa että ne on semmoisia. Mutta tässä nyt tullaankin siihen, että jos sulla on työnantaja myönteistä poliittista ideologiaa, puolueetta noin yleistä. Kyllä keskusta voi, mutta mä mietin, että se varmaan on, on kyllä jotain politiikkaa, missä haittaa. Ja kyllähän siis, no, toki kokoomuksellakin, miksei, että et, tota, jos, jos joku kokoomuslainen hakee se johonkin tosi vasemmistolaisesti orientuneeseen yritykseen, mitä tietenkään ei ole olemassa ollenkaan mitään yhtään minkäänlaisia, mutta jos olisi, niin Kyllä se voisi olla joku ongelma ehkä. Tototaan. Oletettavasti tämmöistä ihmistä saa sitten, tai niin että ihmistä saa kyllä nähdä sitten yrityksestä. Kyllä yritykset yleensä tuovat näitä asioita ja sillä voi osaa päätellä sitten eri asioita. Tämmöisiä palattisia <coughs> tämmöisiä niin kutsuttuja liitomiehiä. Niin kutsuttu AY-jyrä, AY-pampakele. Niin ja siis tota, no ehkä se niin se on toki ihan hyvä kysymys. Että periaatteessa, jos sulla on uh, siellä se työilmoitus, niin sä katsot, että mitä ne vaatii taitoja siihen, niin se räätälöit sun CVn silleen, että se ei niitä taitoja, mitä ne itse hakee. Uh, tietysti sitten sulla on se pohja CV, jonka sä muokkaat niihin eri kohtiin. sulla on periaatteessa kaksi pohja CV, niin kuin tässä mun esimerkissä, niin jos on tosiaan... Niin eli CVn muoto on aina jokaiselle työnantajalle varten, mutta kuitenkin hänelläkin on kaksi pohja cv valmiina. Go, go, for it, hei uh, mulla on valmiina CV, mä sanoisin, että mulla ehkä tällä hetkellä ja CV ei tehdä valmiiksi, vaan se vaan räätälöidään, mutta tällä hetkellä mulla on valmiina CV ja sitä ei. Mutta nyt tämä Pitää Enkä vaikka, vaikka. Sä, että siis se mennä puhelimyyntiin, sä voit mennä, mennä kauppaan töihin, sä voit mennä ravintolalla aika moneen paikkaan, vaikka tarjoilijaksi, mutta niin edespäin. <coughs> mutta sitten se, J jos chatissa on joku, joka maljaa hidasällinä tähän, jos chatissa on näistä, niin jossain kohdassa, jos puhuu puhun, puhun itseäni niin tai jotain, niin jos te pystytte jotenkin sitten Suomen taas se sinne mun kommenttikenttään, että mäkin ymmärrän, niin voitte tehdä, niin mä esimerkiksi tässä, mulla, mulla on välillä sellaisia tilanteita, että mä, en, mä jotenkin ymmärrän, että mikä tämä niin semmoinen näiden jauhotus tai servous on, mutta tota, jos chatissa, että kun haluaa auttaa mua, niin voi auttaa. Mitä järkeä niin on kysymyksensä? On. Työnteossa on aina järkeä. Tässä on ehkä se, kun hän puhuu paljon, että meillä on poliittinen näkökantaero, niin tässä on ehkä se isoin poliittinen näkökantaero. Mun näkövinkkeli työssäkäymisessä on aina hyötyä. Ja kuten tämä itsekin tässä omalla videolla on vielä myöhemminkin jossain kohtaa puhuu siitä, muistaakseni, että töissä niin kaikki haluaa käydä töissä ja bla bla bla, että semmoisia niin kuin tian, ja niin kuin hän käytti kutsumaan nimeä, niin ei ole juurikaan olemassa edes, vaan kaikki haluaa oikeasti käydä töissä ja näin. Ja työssä oleminen niin parantaa sun elin, niin kuin, miten se nyt on, sun fiilistä ja kaikkea tällaista töissä oleminen parantaa, niin eikö sen takia olisi nimenomaan hyvä, että ne ihmiset menisivät vähän vaikka huonompaankin työhön, koska keskimäärin töissä oleminen parantaa sun henkistä hyvinvointia? Joo, näin, ja sitten ehkä tähän lisäisi vielä, kun mä sanoin sen, että tota noi, niin, jos on pitkiä työttömyysjaksoja, niin työnantaja ei sitä katso hyvällä, että se ei mielellään ota, jos on veny vuosien mittaiseksi työttömyysjaksot, niin tota, työnantaja ei mielellään katso sitä, ja Tämä on ihan tutkittu tietoa, että se on näin, ja hänkin myönsi, myönsi, sen. Eikö tämäkin olisi syy olla, että, työnantaja katsoo, että, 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 että se, nyt on viit, viittä vuotta. Tarviko niin, niin, vähän lorvia? Pari vuotta sitten, pari vuotta lorvinut. Niin. Ei paljon vähän, vaan siis puolikin vuotta. Äh, mutta se ihan se riippuu, että miltä se näyttää. Siis jos sä sanot, että, mä kun perhe kuoli ja mä olin puoli jossa, niin ymmärretään tai <tär> jotain tällaista, mutta tutta, puoli että jos ei ole mitään selkeitä selitystä, sä se vaan se, en mä tiedä, mä oli, oli vaan sille, että mä vaan päihteitä ja sekoili puoli vuotta, mutta siis, kyllä se puoli, tyhjää vaatii jo selitystä tietyllä tavalla, tai se voi olla semmoinen, että se kysytään siellä haastattelussa, mutta tämä paljon, tosi paljon tietenkin riippuu siitä rekrysporukasta ja työnantajasta, että, et, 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 et mitä paljon heitä kiinnostaa ja mitä paljon he ymmärtää, että jotain tämmöistä voi olla, ja sitten jos sä niin kun, en tiedä, jos sä oot 30-vuotisen uran tai jotain tällaista, no siinä, mm, sulla on 2001 puoli vuotta tuolla, mikä tämä on, niin, äh, toki saattaa olla siis <coughs> mutta tota, just siis se, että mikä tahansa työ, no mä sanoin muistaakseni sen tälläkin videolla, se riippuu siis siitä, että, jos sulla on koulutus ja niin sulla on joku uraputki päällä, mutta sitten sulla tulee vaikka YT tai jotain tällaista, niin onko sitten järkevää ottaa täysin ala ulkopuolelta töitä, tämä on tämä yksi aspekti tässä. Toinen on sitten se, että jos se työ oikeasti on jotain semmoista, mikä on ihan hirveätä, mitä sulla yritetään tarjota, niin ei se nyt välttämättä oikeasti ole, että ehkä kannattaa katella, mutta sitten mitä tietenkin mitä pidempään sit se työttömyys kestää, niin sitten se on joko se omassa itässä pääteltävissä sitten, että miten on. Ja sitten on silleen, aah, jos oot samaa mieltä, puhut itse pussiin, pussi. Niin siis liikaa niin tsukin mielestä tämmöinen ei niin. kun mä esitän näitä erilaisia skenaarioita, niin ne on hyvin kontekstuaalisia. Jos mä esitän yhden skenaarion, niin mä voin puhua kuudesta tapauksesta samaan aikaan. Mulla ei kuutta suuta, missä mä voin tuoda joka ikisen mahdollisen ulottuvuuden esille. Tota, Nämä on rajoituksia, mitä mulla on ihmisenä. Mä oon pahoillani. Mutta kyllä jos mä jossain vaiheessa, me kyllä saadaan mulle kuusi suuta. <laughs> tota, katsotaan jossain vaiheessa reaktioputkeen, niin täällä on kuusi juhoa puhumassa samoista asioista. tota. <laughs> mä siltikin äh, äh, vähän niin vähän negatiivisesti sitä sitä, niin senkin puolesta, vaikka se nyt <coughs> Mm. varmasti parantaa tätäkin. Just näin. Ja siis mun mielestä ainakin lähtökohtaisesti pitäisi olla niin kuin aina koittaa olla töissä. Ja se, että ihminen menee aamulla töihin, niin se niin kuin luo siihen päivään rytmiä, siihen, kun tulee niitä ihmiskontakteja pääsääntöisesti sun muuta. Ja vaikka sä tekisit jotain vähän inhoittavaa kuten puhelinmyyntiä tai jotain tällaista, niin jostain syystä tämä muuten vetää koko ajan tämän puhelinmyynnin ja nää tähän argumenteiksi pöytään. Kyllähän tuolla maapallolla on aina muitakin töitä. Ja, mutta joku puhelinmyyntihomma, ja kun se kysyy siinä yhdessä vaiheessa, että hän ei tiedäkaan paljon, mä niin mä oon jonkun verran, joo. Ee, tota, ja si mä tiedän, koska mun mutta mä en tiedä, siis mä, että mä en ollut varma, mutta mun, mä kyllä, kyllä, mun mielestä ymmärsin ja reagoisin, ja mun mielestä mä toisin esillekin siihen. Mutta siis, siis, ihan aidosti mä en muista to, paljon mitään, mitä mä sanoin tuossa aikaisemmalla videolla. Siis ihmiset ei ehkä usko tätä, mutta ihan oikeasti, kun näitä jotain striimejä tekee, niin mä, <laughs> mä siirryn eteenpäin elämässä, niin mä en todellakaan mulle jää päähän, mitä mä oon sanonut. No, tä, tässäkin mä annan tämän disclaimerin, että niin kun jos te laitatte YouTubeen kommentteja, että te ikään kuin vastaatte johonkin argumenttiin, mitä mä oon tehnyt kolmen tunnin videon, mä en oikeasti muista, niin kuin mitä mä oon sanonut, niin please laittakaa joku taivistampi, niin mä en oikeasti voi tarkistaa, mitä mä oon sanonut, mä en, mä en oikeasti lähde harvoimaan kolmen tunnin videota sillä niin mä saatan kysyä, että missä kohtaa, ei sillä että mä epäillisin, että näin ei ole tapahtunut, tämä on tämmöinen ikuinen viesti, mitä mä yritän laittaa välillä kaikkiin näihin, nyt, se, nyt sekin on täällä tämä viesti sillä ihan ei mitenkään huipusti, mutta jotakuinkin. Ja kuten videolla sanoin, niin en, saanut sieltä samanlaista tiliä kuin tänä päivänä teen, enkä varsinkaan sellaista tiliä, mitä tuossa tein hetki sitten, mutta tota siis, kyllä mä sieltäkin tiliä sain siis puhelimyynnistä. Ja enkä mä nähnyt sitä niin pahana asiana koko ajan. Niin, mä käytin sen edellisen videon aika monta kertaa läpi, että puhelinmyynti ei ole niin paha asia, mutta siis se justiinsa tämä ajatus siitä, että ei, ei, ei puhelinmyynti ole mikään, niin kuin, onko parempi olla puhelinmyyjä vai onko parempi olla työtön, niin tämän mukaan parempi, on parempi olla, työtön. olla työtön, koska puhelinmyyjä ei tuo mitään hyvää tähän yhteiskuntaan. Ne ei tuo. Se tuo yhden työläisen taas lisää. Yhden ihmisen, on <coughs> jotain syytä olla täällä hänen käyttämänsä muurahaisemerkki, niin se tuo taas yhden muurahaisen lisää, joka kantaa niitä. Tai se onko työ hakata lapsia, niin tota... Ei mitään, en mä kannata lapsia hakkaa. Sitä sitten selitä, että en... taas puhuu pussi, että lapsia hakkaa, mutta mä en missään vaiheessa puhunut lapsia hakkaa. <coughs> <coughs> Pikkuja sinne pesää. Ei, ehkä tuosta myynnistä niin vielä, mä mietin sitä, mulla on sellainen kokemus niitä, että tota noin, niin, en, varmaan teikäläinen käy tykkää Hesarista juuri sen, mitä siellä kirjoitetaan ja näiden toimittajien, mm. niin, poliittinen... He, me kantu, niin, kun hervattu, mä käy Hesarista, mä käy niistä toimittajista, Ne on ihan ja... poliittinen kanta kaikessa, Mä huvitsen, niin kun keskustelen, tai ylipäätään jos joku Hesarin tänne lehtipiste on jossain kaupungissa, ja... kysyy mut, että Hesarin, mä kerron sille, miksi, selitän sen. Ja aika harvoin tämä toimittaja, tää, tää, tää lehden myyjä, ei se voi olla Hesari. Mä, mä jauhotan Nyt mä jauhotan sut, tiikö, että miksi mä en tilaa hänet. <laughs> sitten se myyhä vaan silleen. Joo, joo, okei, okay, joo, joo, okei, okay. no mut hei, haluaisit kuitenkin, okei, okay, joo, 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 okei, okay, joo, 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 no niin, jää, yes, syvä juttu, joo, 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 mutta jos sä haluat niinku, että joo, joo, okei, joo, niinku, sitten myyjäkin nosta vittua kasvijauhoituksesta, se on vaan silleen, Mä tein vaan tästä, duunia, tästä tässä hommassa. Ne, ne, ihan siellä tunteen En voi toki tietää, voi olla, että ne on tunteen siellä, mutta ei, en, usko, että Esarin piistämyyjät siellä kauppakeskus. Mun mielestä nekään ei tee tärkeää työtä. Se ymmärtää, mitä mä sanon. Se ei ymmärrä se lehden sisällöstä, mitä. Miten tämmöinen voi olla hirveä kusettaja, kun se ei niinku niin. paljon... Mä laitettu sen joku joku koulu. Miten sulla on hirveä kysyttäjä, jos ei se ymmärrä mitä se ei usko siihen tuotteeseen, mutta se on vaan myymässä ja yrittää manipuloida ihmisiä ostaa sitä. En tiedä, mutta se liittyy ainakin mun tota, työn kun mä myin jotain a -lehtia. Ei vittuakaan kiinnostanut lehdet, mä en tiedä yhtään mitään niistä. Mä en ollut koskaan lukenut niitä. Ai vaan joo, tämä on ihan valitut palat lehtiä. Tämähän nyt yleisesti kuulostaa siltä, että vähän varttuneempaa väestöä ja selkeästi tykkäät varmaan ehkä, mä en tiedä, tykkäät tämmöistä vähän niinku kuin sivistyneemmästä luettavasta. Valitut palat voisi ihan hyvin olla. Meillä on toki muitakin lehtiä. Ei mulla ollut mitään mä tai se Oma valitut palat varmaan joskus jossain huusissa, kun olen ollut paskalla, niin on lukenut jotain muuta, mutta vittu se on tyylissä lähtien liikennejakson lukea sieltä yhtään mitään, mutta siis niin kuin, joo, tai nuori poika, tyttö, mitä tuolla on ostareiden vieressä, ne kauppaa sitä, niin miten se voi olla hirveä kusettaja, kun se ei oikein tiedä sen. Ei oikein osaa vastata niihin, mutta sen takia mä en nykyisin enää, mä vaan ohitan ne. Hyvä. Ne ei tiedä sen sisällöstä mitään, niin miten ne voisi sitten niin kuin hirveästi kusettaa. Kun se... No tietysti tämän, tällä, tämmöisen itse asiassa aika hyvän joku, onko tämä nyt kusettamista? Se sanoo, että sä niin kuin jotenkin ostaa se lehti, niin sitten sä näet, mitä siellä voit arvostella sitä paremmin, kun sä näet Tämä oli, mä itse ostin joskus tämän takia, että näkee, näkee paremmin, mutta onko tämä kusettamista? Ei mun mielestä, hän on myyntikikka ja... Niin, se on just näin, se on just näin. Mulla joskus aikoinaan niin joku Hesarin tota, kanssa soitti, niin mä sanoisin, että mä vidin ostaa sitä lehteä, kun se suoltaa semmoista punaviher saivaa vaan tuutista, ettei semmoista pysty lukemaan, niin se puhelinmyyjä tuomasi mulle, että se on ihan totta, eihän viitisi sulle, ne päästä kaupata. Se on ihan vaatava ei. Niin, on, niin, siinä on kanssa oikein kusettaja. <laughs> niin, oikein viimeisen päälle kusettaja. Niin, No toki eihän siinä mielessä muita, että se yritti myydä sitä ihmisellä. Ei se ollut hyvä myyjä, jos se luovutti nopeasti. Että, tuota. Tai siis se olisi ainakin vähintään, että jos, jos mä olisin myynyt ton, niin mä olisin ollut sillä että hei, mä olen samaa mieltä, siis se politiikka on ihan paskaa Hesarissa. Et, et, ja sitten se olisi ollut se vitsi, arvustan, että sit rehellinen. Sit se rehellinen. mutta ei sit, sit huolimatta, että siis se on paskaa, niin kyllähän siis on jotkut tietyt uutiset, missä ei kauhean paljon näe se mänätys, että tota, että siellä on niitä ulkopoliittisia katsauksia, urheiluasia erityisesti ja kulttuuriasioista tietenkin, mutta niin me molemmat tiedetään, että sä et jaksa lukea sellaista turhaa paskaa, kun en mäkään jaksa lukea. Niin, ja, niin, tota, mutta mut, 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 kiinnostaisiko se, nää, mä näin myyjänä, jos mä olisin hyvä myyjä, mut hän ei ollut siis vaan hyvä myyjä, joka myi reaktiivisesti. Että... Ja mä en siis sano, että se teki arvokasta työtä, mä sanoin, vaan, että hän oli huono myyjä. Toki siinä on aina järkeä, joo, kyllä, ehdottomasti. Että, jos olet alkanut tekemään uraa jossain, niin dumpaa silloin roskikseen ja johonkin toiseen. Mun, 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 puolesta ihmiset voi olla mieluummin työttömiä, kun Mä, mä en näe, että se millään tavalla edistää mitenkään yhteiskuntaa eteenpäin. Se edistää... se, vaikkei se edistäisi yhteiskuntaa isossa kuvassa. Mutta Mut siellä on kautta, yksi työllinen lisiä. Perusteltiin plus B. Se on parempi yhteiskunnalle, että se ihminen on töissä, koska silloin se tulee vähemmän kaiken maailman ja sun muita vastaavia versus se. Ei oikeastaan välttämättä, mutta tämä tota. on vaan mun mielipide. <coughs> mutta ihmiset voi olla sellaisissa töissä, että ne kyynistyy työmarkkinoihin, ne myös jalkettava loppuun palaa siellä. Joka on tietenkin niiden vika mutta tota, se on ihan mahdollista. Et noin yleisesti ottaen meidän yhteiskunnallinen ainoa aspekti ihmisten kohdalla, jos se, että meneekö töihin vai eikö ne mene töihin. Et se töihin. ainakin mikä ammattitaitona pitäisi olla jossain työvoimatoimistossa, niin on siis se, että se virkailija, joka siellä on, niin se katsoo sen ihmisen henkilökohtaisen tilanteen, yrittää kartottaa sen, yrittää tehdä palvelukartoitusta, että onko se mahdollisesti jotain muita asioita, mitä hän tarvis siihen omaan tilanteeseen, ja sitten, että minkälaisia töitä hänen kannattaisi tehdä, tekee kirjauksia ja kaikkea tämän tyylistä. Ja Yrittää sitten miettiä, että onko ihmiselle jotain polku, mitä voi mennä, vai onko silleen, että et, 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 ei, haluatko vaan mennä johonkin töihin. Ja okei, okay, katsotaan näitä asioita. Mitä tarvitset muuta? Haluatko jotain apua, CV-tekoa, haluatko jotain tällaista ja niin edespäin. Tietenkin taas kerron tapauskohtaista, mutta se, sen tehtävänä on sitten selvittää näiden ihmisten kanssa, että mikä heidän tapaus on, mikä heidän tapauskohtaisuus on mä sanoisin, että tämä keskustelu on hyvin kapea, jos me ollaan vaan sillä, että pitäisikö ihmisellä olla töissä vai ei. Että siellä on se ty työvoima toimia, se tyyppiä, että ootko töissä? Ah, no tietenkään, sä oot täällä. Sun pitäisi mennä töihin. <laughs> ei me nyt tietenkään ole sanottu, että tälle ei, me missään että pitäisi olla työvoimaviranomaisten toimia. Me tarkoitettiin sitä, että tästä, tästä, niin kuin tämä ikämyörän territorius sanoo että se on työttömänä, niin se on huonompi vaihtoehto, että hän on työttömänä. Plus sitten tota toi, että heittää ura roskiin. Sun uras heitetään siinä kohtaa roskiin, kun sä jää työttömäksi. Jostain syystä hän sä jää työttömäksi siinä kohtaa. Että siis... Joo, esimerkiksi sut potkitaan yhtä <laughs> ulos. Niin kuin, esimerkiksi Nokialla kävi, että niin kuin, se on aika, aika normaali, mitä voi tapahtua. Tai, no toki, jos sulla on joku tai niin projektityö, että siinä on, että Työvoimassa tai siis, työvoima, siis sun työsopimus puretaan sen jälkeen, Ää, jos ei ole mitään muuta, niin tietenkin se voit ennakoida ja etukäteen rettiä niitä töitä, mutta semmoinenkin voi olla yksi tapa tai, syy, miksi niitä käy. Mutta tota, on, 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 muitakin syitä, että joku saa potkut niin joutua. Ja kyllä me tiedetään tämä asia, mutta niin, että se mitä me, kävin, se itse puhuit, joo se, että sä menet jollekin uudelle alalle kokonaan töihin, niin ei siitä ole mitenkään pois, että sä vaihdat ihan täysin toiselle alalle töihin jossain vaiheessa työuraa ja aloitat niin sanotusti nollista. No miksi ei? Joku voi tehdä niin. niin. Ehkä nyt on kysymys se, että tota niin, onko me varaa sitten tähän, että, niin kun, varsinkaan nyt kun tämä tilanne on tosi paha, niin, niin, se, että jotkut lorvi mieluummin työttömänä, kun tekee vaikka huonompikin hommia, niin, tota noin, koska, koska. No, itse asiassa tämä kaveri sanoi, että nämä valtiovarainministeriön leikkaus, nämä, nämä on jotenkin ihan turhia. Ei ole mitään argumenttia, kun on... Tämä ei ollenkaan huolissaan velkaantumisesta. Niin Tämä ehkä, se on ihan eri ihmiset. Mä kiinnostaisin nyt siis niin se, että mihin me viitataan, että, et mä jonkun verran jossain kohtaa paita tästä striimiin oli sillä, että me, me ei voida velkaantua loputtomiin. Mutta siis öö, Okay, tässä on muutama kysymys. Yksi kysymys on se, että kannattaako valtioiden maksaa velkaansa ikinä pois? Vastaus on oikeastaan ei. Toinen kysymys on sitten se, että milloin valtio liian liian velkaantunut. Se on oikeastaan kontekstuaalista, koska valtion velka tarkoittaa eri asioita eri maissa. Esimerkiksi Euroopan unionissa, kun on sidottu, sidottu julkinen velka suhteessa BKT, niin se on tietyllä tavalla vähän tämmöinen mielivaltainen poliittinen työkalu. On sitten siitä samaa mieltä, että se on hyvä asia tai eri mieltä, niin se on silti oma realiteetti, mitä ei ole olemassa vaikka jossain Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissa nyt oli itse asiassa velkakattokeskustelu aika paljon, mutta sekin on vähän semmoinen keinotekoinen väline ja just se, että onko keskuspankki eikä ole keskuspankki ja minkälainen se todellinen tila siinä taloudessa ja valti niin on itsessään, että et onko siihen uskoa, että se talous pystyy menemään eteenpäin ja Tämä on vaikka vaan mun mielipide. Mä hatusta, että Suomen talous oikeasti on ihan vahvassa kantimissa. Tietenkin luottoluokittajatkin on yksi instanssi, joka siinä on mukana, mutta sitten se on ihan oma keskustelu, että miten luottoluokittajat näkee ja näin edespäin. Mutta tota, ainakin, ainakin niin tällä ei erilaisia ulottuvuuksia ymmärtää siinä, että mitä velka tarkoittaa itsessään. Jos joku valtiovarainministeriö esittää, että velka on tosi huono asia, niin ihan samalla tavalla kuin valtiovarainministeriö voi esittää maahanmuuttajien lisäämistä ja muuta, niin te voitte todeta, että joo, no tämä on nyt kyllä joo, tämä on joo, ei tämä tietenkään voi pitää paikkaansa. Ää, et ja en mä siis, niin kuin, mä en ole tutustunut valtiovarainministeriön niin papereihin, mitä liittyy vaikka tähän maahanmuuttoasemistiokseen, mitä argumentteja pohjalla hyviä tai minkä kautta ne menee, sen asian suhteen, mutta mut, tämä voi ymmärtää, että sit kun on, on olemassa tämmöisiä tiettyjä tahoja, ajatushautomoita, ministeriöitä, yksittäisiä tutkijoita, asiantuntijoita tai muita, jotka ehdottaa jotain, niin sen ehdotuksen on mahdollista, vaikka se perustuu johonkin tiettyihin laskelmiin, olla huono tai väärässä tai olla vain osa totuutta. Että kun jotain laskelmia tehdään, niin siihen muodostetaan tietty kehikko, että mihin ne laskelmat esimerkiksi perustuu. Ja voi olla, että ne jostain yhdestä katsontakannasta sanoo jotain yhtä, ja jostain toisesta ne sanoo jotain toista. Niin sitten välillä, kun se menee vähän semmoiseksi, että mitä nyt yleensä jossain terveyskeskusteluissa ja muissakin on, että joku kirjoittaa Googleen, että onko avokaada ihan vitu hyväksi sulle? Tutkimus, tutkimus, joka sanoo, että avokaada on tosi vitu hyvä juttu sulle. Ah, mä löysin tutkimuksen, joka sanoin, että tavakauda tosi hyvä. Niin ja se tutkimus voi olla ihan oikeassa, mutta sitten jos se on vaikka metatutkimus, niin se on eri asia. Jos se on joku kirjallisuuskatsaus, jos se niin laajentaa siitä tosi monessa tutkimuksessa semmoisen ison asiantuntijatiimin kanssa, ne niin on kaikki vähän eriarvoisia asioita. Niin, Tämä on vaan niin sillä, että jos jotain kiinnostaa selvittää näitä asioita ja tehdä omia tutkimuksia, niin voi ymmärtää tämän asian. Voi toki päätyä olla täysin samaa mieltä valtiovarainministeriön kanssa, mutta on vaan hyvä ymmärtää niin nämä realiteetit. Mä nyt yritän sit, että niin neutraalisti kuin pystyn. Tämä on, <coughs> näkee, että tämä on tosi paha tilanne. Niin, niin jos siitä näkövinkkelistä katsoo, niin kyllähän kaikkien pitäisi olla töissä, ketä, vaan mm. pääsee. Ja työikäiset ja, ja kykyiset ja näin. Niin, siis tässäkin myös on siis se, että öö, töissä voi olla kaikki työkykyiset, mutta tuottavuus on huonoa. Nämäkin on omanlainen mittarinsa. nyt sä väittät, tuottavuus, on... Ei. No itse se on yksi keskustelu, mitä on ollut siitä tuottavuudesta, mutta se... <tosio> se, on taas vähän oma. Mä, mä vaan, sanon tälleen nopeasti, koska ne on oikeasti pitki keskustelu ja mun on hirveän vaikea käydä niitä silleen vaan kymmenessä sekunnissa läpi. Mä voin antaa vaan ne silleen otsikkotasolle, että hei tämmöinen keskustelu on myös siitä, että mikä on tuottavuus. Että on se äh, ihmisten kyky, kyky olla. Ja sitten, tuottavuuskin on siis, äh, äh, tästä tämä avautuu vähän oma juttunsa, esimerkiksi äh, jossain voi olla todella tuottavaa tehdä jotain tiettyä asiaa tietyllä tavalla, mutta sen seuraukset on tosi huonoja, koska yksi tapa olla mahdollisimman tuottava tehdä mahdollisimman vähän töitä ja silti pyytää hintaa siitä työstä, ja jos joku maksaa, niin se on idiootti, mutta se on silti se on tuottavaa periaatteessa, niin kuin monissa mittareissa, äh, äh, äh. mutta tota, joo. Se on juuri näin. Kyllä kaikki, mitä töissä käydä. Se olisi paras vaihtoehto. Tämä, että ihmiset on työttömiä enemmän yhteiskuntaa. Et kuten sanottua, niin mie mun mielestä yhteiskunnan kannalta mieluummin ihmiset on työttömiä kuin ah, Itse asiassa yksi, yksi toinen asia, mikä mun vielä unni niin sanoi, niin on siis se, että minkälaisissa töissä ja miten. Et esimerkiksi Suomen tilanne on sellainen, että me ei oikein kilpailla halpatyövoimalla, me ei oikein kannata luoda sen tyylistä eh, isompaa laajamittaista yhteiskunnallista politiikkaa, missä me vaan pyritään saada kaikki töihin, se on meidän ensisijainen tavoite, koska se voi ampua meitä itseämme jalkaan, koska silloin Meillä on vähän väkilukua, jotka tekee tosi halvalla töitä, joka vaikuttaa sitten tietenkin ostovoimaan, että sitten myös nämä koulutusasiat on myös yksi aspekti. Eh, näin ei tietenkään sitä, että me ei mikä näköistä koulutusta. Eh, joo, en mä sano, te ette niin kuin näkisi koulutusta millään tavalla arvokkaana, mä tuon vaan esille, että tässäkin asiassa on olemassa muita keskustelualueita, muitakin asioita pohdittavana. Mä ollaan pohdittu näitä asioita tosi paljon, Tiedä, kuinka paljon, joo, ihan varmasti, mutta mä niin kuin vaan liikun sen perusteella, että mitä mä niin kuin tässä videossa pystyn havaitsemaan ja kuulemaan teiltä ja mitä siitä aiemmasta. Mä en jaksa katsoa teidän kaikkia striimejä, mä en halua katsoa. Et, et, tota tai ainakin nyt näitä mä haluan katsoa, koska tästä on hauska tämmöinen taidette, taideteos, mitä mä luon tästä. Mitä keksi joku nimitellä tai kallaa se taideteoksella vielä? Se ei järjestä yllään meidän yhteistä hyvää. Siinä ei mitään, mikä meidän hyvää. Paitsi, että ihmiset on töissä, ihmiset tulee parempi fiilis ja pystyy pärjäämään paremmin omilla ja muiden ei tarvitse maksaa ihan suoraan niiden elämistä koko ajan. Tota, se on negatiivinen. Jaha, eli nyt Reactis, tota noin, niin nythän ohjaa tuota ohjaa tuota videoa, niin tässä ei nyt oikein, katsotaanpa milloin se tulee takaisin. Jaha, no niin. nyt oli No niin. niin, oliko sulla tähän jotain? ei, ei tässä. Ei mitään lisää. Eikä sitä yhteensä hyvän kanan kertomista. Mä, joku päivä aikaisemmin sitten puhelimeen, että ei myötä, jolla jotain, jotain, jotain järkeä päässä. Mä en tiedä, mitä se voi sanoa tai muuta no, juuri äsken sanottiin sinulle jotain muuta. Ja nimenomaan se on iso pointti, että kun, niin kuin itsekin sanotaan välillä, että kaikki ihmiset haluaisi tehdä töitä ja elämän laatu kun töitä, taisi tehdä töitä, niin puhelinmyynti on työt. Valikoi töitä, niin se sillä uh, joo, tsekki Matti. Tota... <köh> se riippuu minkälaista työtä. On olemassa työtä, joka oikeasti ei ole sellaista. Yhdysvallat voisi toimia tästä ihan hyvänä esimerkkinä, uh, että et, siellä, siis me ei olla Yhdysvalloista Suomessa, mutta mun mielestä siis Yhdysvallat on sen takia hyvä esimerkki, koska me voidaan nähdä se semmoisena tietynlaisena ikään kuin laboratoriona. Me voidaan nähdä, että mitä, mitä tapahtuu, kun viedään tarpeeksi pitkälle jotain, että ihmiset on vaan töissä ja tekee tosi halvalla töitä. Toki myös Japaninkin voi ottaa esimerkkinä tästä, tai myös Saksankin. Sitten semmoiset tilanteet, missä joku tekee kahta tai kolmea työtä, joku vaikka opettajana ajaa myös Uberia, että se pärjää ja tekee ihan vitusti töitä ja kaikkea tällaista. Niin on just olemassa se, että onko vaikka hyvä, että opettaja joutuu ajaa Uberia. Sakari jos mä sanoin, että te, te sanotte näin, ei, ei, niin, niin. niin. onko se hyvä asia? Onko se joku semmoinen, mitä enemmän töitä, niin kaikki on vaan sen paremmin? Et, et me, me ainoa vektori on sillä, että et niinku, koko ajan kun vaan enemmän töitä, niin kaikki on vaan vitu paljon paremmin. S en, mä, en mä koskaan sano, niin j joo, mä ymmärrän, mutta siis et, et, et se, on, se on periaatteessa mun pointti, että tässä mielessä. Tämä tota, niinku, ei ole mun semmoinen poliittinen ideologia tai semmoinen. Tämä ei ole mun työvoimapolitiikka-meininki, et, et, mä, mä en niin itse halua toimia näin kapealla katsontakannalla. Tulee vastaan jotain töitä, missä on paskoja työehtoja, ja sitten niin töihin, tai me tapetaan sut, kuolee nälkää tai Niin kyllä se menee niin töihin, mutta se, että ilman tämä uhkailuja se meni niin mun mielestä täysin ymmärrettävää, ei, täysi ymmärrettävä, että ei no, tässä, tämä on kohtu yliampuva argumentti sillä tavalla, että tässä nyt ei ole ketään ampumassa, ketään tappamassa siitä syystä, vaan tässä ollaan niin ja kiireen, mä uskon, että, että, että saataisiin niin kuin, äh, ihmisten rahatilanne sellaisiksi, että töihin meneminen aina kannattaa, ja se ei ole koskaan millään tavalla, niin kuin, ja hän vetää täällä joku ruokakortin mukaan. Suomessahan ei ole ruokakorttia, ettei ketään vaan syrjitä, mutta esimerkiksi <coughs> toisiaan, pirunkava vaihtoehto, että tulisi joku ruokakorttityyppinen ratkaisu, että ei antaisikaan rahaa, vaan antais mahdollisuus siihen, että on varaa ruokaa, niin se olisi paljon parempi vaihtoehto. Ei mitä, äh, <laughs> tota, äh, Se ei on yksi malli, että me, me voidaan ottaa Japanista, Etelä-Koreasta, Yhdysvalloista, niin jotain osvittaa, mutta tota, se on vähän ongelmallista tietyssä mielessä. Tätähän kyllä siis tehdään siis Suomessakin, että siis kyllähän niin voi saada joku, onko se maksusito, eikö mikä, mä, mä, en muista, mun mielestä Kela pystyy antaa näitä jossain vaiheessa kunta, kun se olisi osu puolella. en ole itse koskaan saanut näitä, totta kai mä oon saanut, mutta siis et, mä, en, mä en tiedä, miten se menee, mutta mä, mä tiedän, että tämmöisiäkin voidaan antaa, mutta se yleensä tulee jotenkin sen, toimeentulotuen päällä, vähän tämmöisen harkinnanvaraisena ihmisille. Ja no tietenkin sitten myös se, näitä antaa, ja totta kai meillä on myös luokajonot. Mutta <coughs> Se, mikä ihmiset saa tuista, niin kun niistä rahoista ne on pakko olla rahana, siis niin, että sä voit liikkua joukkoliikenteellä, jos sä oot semmoisella alueella, missä semmoista tarvitaan tai on. Ja sitten tietenkin sulla pitää olla vaatteet, sulla pitää olla internet, sulla pitää olla sähköä ja näitä on vähän kaikkia, huonoa on ruokakorteilla ostaa. Ja, mutta sitten toinen elementti siinä on se, että Mä en itse halua tai toivo sen tyylistä kontrolli ihmisten elämään. Mun mielestä ihmisillä on oikeus ostaa bissejä, ihmisillä on oikeus ostaa reikiä. Nämä on mun mielestä sellaisia asioita, mitä mä itse näen. Et ja varsinkin jos ihmisellä on jotenkin pidempään kestänyt työttömyys, ja sitten tietenkin voisi vaan mennä töihin Bob Marlina, ja jäädä olla mussuttamatta niitä lehtiä. Mutta mä silti näen, että tämmöisenkin ihmisen on oikeus ostaa vaikka. Missään joskus. Tämmöiset kyttäysjärjestelmät, joita kyllä on, koska kyllähän jos sä, haet jos sä haet toimeentulotukea, niin sun pitää antaa se kolmen kuukauden tilitiedot esimerkiksi. Niin Nämä kyttäysjärjestelmät mun mielestä ei, ne, ne passivoittaa ihmistä. Ää, koska siinä on, siinä on semmoinen, että kaikki sun tekemisiä seurataan hirveän vahvasti. Sulla on, sulla on semmoinen tosi ikään kuin avovankila-olo suurin piirtein, ja se ei tee hyvää mielenterveydelle, se ei tee hyvää hyvä kaikille muille asioille ihmisen päässä. Ja, ja mä itse katson näitä asioita silleen, että ne, ne hyödyt, mitä voidaan argumentoida semmoisesta massiivisesta moralistisesta kyttäyksestä, niin ei ole mun mielestä kauhean hyvällä pohjalla. Et, et, et se, että ihmisillä on jonkun verran vaan semmoista valinnanvaraa, vapautta toimia, ja elää toisten rahoilla, joka on myös vähän isompi keskustelu sillä, että mitä eletään toisten rahoilla tai ei. Koko yhteiskunnan ja valtion pointti on ikään kuin elää toisten rahoilla. Yritykset elää toisten rahoilla investoinnilla sen kautta, että valtio tekee sitä infraa ja muuta. Et jos nyt haluaa jonkun anarkokapitalistisen yhteiskunnan, en missään maissa puhuta, puhuta joo, mutta siis sä teet jonkun verran aina myönnytyksiä siinä, että sä hyväksyt, että toisten rahoilla eletään, kun sä oot sitä mieltä, että valtio voi kehittää yhteistä infraa, voi pitää yhteisiä puolustusvoimia sisäisiä tota, eli siis poliisin muodossa ja kaikkea tämän tyylistä, että ne on ne on toisten rahoilla tehtäviä asioita, koska valtiohan voi vaan saada verotuloista ne omat rahansa, tai no okei, okay, joo, voi omistaa omaisuut ja niin edespäin, mutta sekin on periaatteessa toisten rahoilla toimimista. Tämä työttömyyden niin sijaksi, ja sitten se, että saa valita työpaikkoja, se on jotenkin huono asia, meidän mielestä. Ei, ei meidän mielestä ole mitään huonoa, että saa valita itse työpaikkoja. Se vaan pitäisi tehdä omalla rahalla se työpaikkojen valinta. Eli silloin ei kuulla missään niin toisten maksata, maksattaa muilla sitä omaa elämäänsä, koska kun tota, kun saat hakemassa niitä töitä niin työttömänä, vaan pitäisi tehdä jotain muuta duunia sen aikana. Ju, juuri näin. Tätä, on välillä niin vaikea ymmärtää. No, toki tietysti tämä koko ajan videon, on isossa kuvassa niin tahallista väärinymmärtämistä tai muuten vaan väärinymmärtämistä aika monessa kohtaa, mutta ei mahan mitään. Ja, ja. ja se niin maksaa oman... Oho. Niin sanon vaan. Eikä tähän enää ollut tota lisättävää. Kannattaa mieluummin ihmisten työttömyyden kuin puhelimyynnissä. Se ei järjestä yllään tavalla meidän yhteistä hyvää. Siinä ei ole mitään, mikä yhteistä hyvää. se on negatiivista yhteisen hyvän nakertamista. Mä, joku aika oikeasti tehnyt puhelimyyntitöitä tai jolla jotain tota, järjestelmää sanoa tai muuta. Uh, Tietysti jos... niin, kun... negatiivista, että joku on puhelimyyni valtion kannalta ja yhteiskunnan kannalta. Se on negatiivista hänen mukaansa. Voiko ihminen olla enempää pihalla? Voi. So. Ja, ja nyt sanotaan tuohon, niin kyllähän tuossa niin kun on mulla ihan hyviä kokemuksia noita puhelin. Vähän kai asiassa soitti tuolta tota, noin, niin Telialta ja ihan asiallinen puhelin. Se pyysi niin mä Elisalle nyt takaisin Telialle ja sanoin, että mulla on niin hyvä tarjous, että tämä sopimus nyt Elisan kanssa, että mä vaihdan ihan takaisin. Niin, tota, noin. kyllä se lopetti aika nopeasti. Että... Mm. Ja näin. Mutta sitten taas mun tota, Serkku kertoi joskus, että se en olisi kesätyössä ollut puhelinmyyjiä. Ja kyllä niitä neuvottiin niinku vähän kusettamaan vanhempia ihmisiä. Että kyllä, kyllä siinä on, on myös tata, no niin tämmöistäkin, mutta veikkaisin, että vähemmistö. Mutta se, että joku puhuu puhelinmyynti on paskaa, niin kaikki. Niin, niin tämä on niin. vähän sitä. Niin, niin että... Joo, kaikki, mutta siis en mä tiedä, voiko chatti auttaa mua, mikä olisi semmoista hyvää puhelinmyyntiä? Mun mielestä mä sanoin ehkä tuolla videolla että tyyli, mun mielestä joku semmoinen B2B-myynti voi ihan hyvin olla, siis sekin voi olla kusetusta, koska niitä on olemassa. Mä, mä oon aika varma, että mä just ihan näin, näillä sanoin sen sanoin. Mutta voiko chatti jotenkin auttaa, että mikä, mikä, teillä teille tulee? Mä nyt itse keksi, mutta mikä teille tulee mieleen hyvänä puhelinmyyntinä? kun mä mietin, että siis kyllähän mullekin tulee just vaikka omalta operaattorilta vaan soitto, että hei jatketaanko halvempaa sopimusta. En mä osaa sanoa, että se on huono asia, koska se on periaatteessa, että soitetaan oman, niin kuin, omille asiakkaille käytännössä. Mä toki olen tehnyt salaiseksi ihan syystä mun tota, sillä, että mulla ei tule puhelinmyyntisoittoja, ja en mä halukkaan niitä. Tai itse asiassa vinkkejä muillekin, että voitte tehdä. Toki teille silti saattaa jotenkin tulla, että jos te teette sen, se pitää tehdä mun mielestä, mä en enää muista millimielisä, mä tein sen niin kauan aikaa sitten, mutta siis se voi tehdä, se on aika helppo tehdä netistä. Mutta sitten muistaakseni ainakin mun piti ainakin vielä erikseen operaattorille jotenkin sanoa, että hei, aika antakoon mun tietoja mihinkään, niin tämmöinen piti tehdä. Mutta se on aika, Aika helppo tehdä. Sitten toki voi olla jotain ongelmia, että siis jos te olette yrittäjiä tai jollakin tavalla friikkui tai tämmöisiä mitä tahansa, niin voi olla, että te haluatte, että te löydytte jostain yleistä puhelinpalvelusta. Mutta jos ette ole, niin se on ihan suositeltavaa. Ää, ja aika moni tekeekin niin. Mutta toki voi olla myös, että te haluatte nyt puhelinsoittoja, puhelinmyyntisoittoja. Robinson-lista on se nimi. Ah, okay, joo. Se oli mun mielestä jollain mu mu muulla nimellä siis äh, väestörekisteri keskukseen tehdään se osoitteiden antamiskielto, mikä ikinä en, en muista enää, mutta siis mä, mä, mä luotan teidän Googletta, Yleistähän ei saa tietysti, mutta kyllähän tämä kyseinen on yleistä aika tehokkaasti tässä. Kun valikoi töitä, niin se, sille tulee vastaan jotain töitä, missä on paskoja työehtoja, ja sitten sille niin töihin, tai me tapetaan sut, niin kuolet nälkää Niin kyllä se menee niin töihin, mutta se, että ilman tämmöistä uhkailuja, se ei mene, niin mun mielestä ihan täysin ymmärrettävää, että ei mene. niin, maks... niin nimenomaan, siis ei, tämä, tämä, tämä käytiin äsken niin ei tarvitse uhkailla ketään töihin tappamisella. Älä, älä, ei, ei ei nyt ammuta taas aina ihan ylittävä. Tämä on toki tietysti täällä somemaailmassa aika normaalia tämmöinen toiminta, mutta se näyttää vaan tyhmältä. Se on niin. Niin sanotaan. Maahan Maahanmuuttohan niitä työehtoja just. <laughs> niin, nimenomaan niin, just näin. Hei. tämä kaveri kuitenkin tuntuu tykkävän niistä maahanmuutosta. Mm. Mä, mä tiedä, maksat myös kaikki tiedä. Öö, e, tässä mä kävin Sakarin pitkää keskustelua, mutta ehkä vähän... <höh> Jos me vaikka puhutaan vuokratyö, vuokratyömarkkinoista, niin ne heikentää työehtoja, koska sillä, että jos vaikka on joku lakko, niin tietenkin vuokratyöläiset vaan menee sinne ihan normaalisti, eikä, eikä ne kuulu todennäköisesti liittoihin välttämättä, ja sitten niitä voidaan käyttää. Ja sitten tietyt ihmisryhmät niin muut päätyy sinne, pitää myös kantasuomalaisia ja muuta, mutta voi pitää myös sisällään ihmiset, jotka on jostain muistakin syystä heikommassa asemassa. Öö, niin, mä en itse oikein ymmärrä, että et jos vaikka joku ottaa pimeä työvoimaa, niin se kyseinen työnantajapuoli, joka käyttää asti pimeää työvoimaa, on se ongelma, ei ne, jotka tulee pimeänä työvoimana. Vaikka nyt jos mietitään näitä taimaalaisia marjanpoimijoita, niin se, että, että sinne menee jotain ihmisiä kusettamaan niitä siitä, ja ne tulee tänne ja sitten niitä on kusetettu ja ne joutuu tekemään töitä, niin mun mielestä se ei ole niiden taimaalaisten vika siinä tilanteessa, jos niillä on valehdeltu ja niitä on manipuloitu ja sitten siellä on niin jossain valtiokin tasolla. Mun mielestä <laughs> ongelma on sitten siellä niinku siinä korruptiossa ja kaikessa muussa, mikä siinä tapahtuu, ei niistä taimaalaisista. Mun mielestä tämä on aika yksinkertainen, selkeä pointti mun mielestä. Mutta tämä vastakkainas, halutaan vähän tehdä niinku tämmöisellä tosi mun mielestä aika kapealla katsontokannalla. Ää, mä sanon, että mä toistaa tätä kapeata katsontokantaa aika monta kertaa tässä ää, tämänkin, tämänkin, reaktio, reaktiovideon aikana että ja se kaikki katukyltit ja muut siis silleen, että ää, se koko pointti sille, laajemmassa yhteiskunnassa on vähän siis se, että niin tässä täytyy puhua siitä, että tosiaan kun me sanotaan, että ihmiset maksaisivat oman elämänsä, että niin, niin, ja sitten kaikki tiet ja kyltit sillä, no ei ne maksa vittu kaikkia teitä ja kylttejä tietenkään, mutta itse asiassa mäkin on todennäköisesti, vaikka mun tili on mitä on, niin kolme lapsisen perheen isä, niin mä veikkaan, että mä olen ollut tässä nyt nettosaajana tämän ö, suurimman osan elämästäni, ja varmaan itse asiassa olen, ja olen korkeakoulut käynyt, niin mä veikkaan, että mä olen nettosaaja, mutta mä myös maksan koko ajan jotain takaisinpäin. Tässä on nyt kyse siitä, että onko sä netto nettosaaja vai onko sä niin vain osa nettosaaja. Että tota, tämmöinen keskituloinen kaveri niin kuin minä, niin mä veikkaan, että me ollaan aika useasti, niin kuin, varsinkin jos on isompi perhe, niin me ollaan niin tässä yhteiskunnassa. Mutta tässä ei ole kyse siitä, että me kokonaan, laskettaisiin aina se kokonaisuus kaikki eri osat, koska jos kaikki heittäytyisi taas sitten tohon suuntaan, että kaikki olisi vain että kun mä nyt kivan duuni, niin sitten mä voin mennä. Se, ei se oikein toimi niinkään se homma, vaan se on nimenomaan just se siinä hommassa, että me edes tehdä jotain eläksemme ja tukee tätä yhteiskuntaa ja olla mukana tässä pyörittämisessä tätä yhteiskunnan rattaa. Eihän semmoinen kaveri, joka ei ole töissä, niin pyöritä yhtään mitään rattaa. Sehän vaan notkuu tyhjän panttina ja saa ilmasta rahaa jostain. Ei sinällään, äh, riippuu toki, että et, et minkä, taas me pitäisi sanoa, että joku selkeä tapaus esille, mutta tota, äh, mä, en, män, mä en, Mä en, tiedä, voiko tehdä sellaista argumenttia, että näin hyväksyisi sen mutta tota, otetaan hauska esimerkki vaikka Neil 22 esille, että tota, on ollut työtä ja tehnyt hyvin hulvattomia kaikkia viihdyttäneitä videoita työttömänä ihmisenä, että, että, että siellä on tehty todella paljon laadukasta suomalaista kulttuurisisältöä, josta kaikki ovat nauttineet. Niin, että tämä ei nyt aika erikoinen tapaus puhua, 22, mutta näin, vain esimerkkinä, että että ihminen voi olla työtön ja tehdä oikeasti ihmisiä hyödyttäviä asioita hyvinkin paljon. Me uh, hetkinen, taas muista, kun tein tämän aiemmassakin videossa tämän pointin. Okei, okay. no. no. mennään vaan eteenpäin, kun mä itse että mä olen tähän täysimmilleen saman pointin. No, kyllä, ja sitten tota lastentekoon pitäisi kannustaa ihmisiä, koska Suomi on kuolemassa suku, sukupuuttoon. <laughs> Se on ihan eri tilanne, jos tämä on joku Tää, joo, niin tässä täytyy niinku kannustaa. Ja, tota noin. tulee joskus mutta siis sehän on mielenkiintoista silleen, että jos me väännetään sitä mutteria, koska on hyvä huomioida, että kun puhutaan näistä kannustinloukuista, niin ne esimerkit on myös perheellisiä ihmisiä. Että mitä huonommaksi me väännetään sitä, että miten ihmiset saa kannustinloukkuja ja tukia, niin sen vaikeampi on ihmisten mennä työelämään joissakin tapauksissa. Tän, mutta tämäkin on taas vähän tästä tämmöinen keskustelu, että jotkut ei vaan halua hyväksyä tätä. Että jotkut vaan sille, ei näin oo, näin ei vaan oo. <coughs> mä, en, mä, en, tiedä, joo, se on sellaista pidempi keskustelu, mitä siitä voi käydä sille akateemisessa mielessä. Että tota... <coughs> ää, jos, jos, me katsotaan, jos me vaikka verrataan eri maiden malleja, niin semmoinen pohjoismaisempi malli yleisesti ottaen pitää enemmän esimerkiksi naisia työmarkkinoilla. Mutta jos mennään nähdään keski-eurooppalaiseen malliin, mitä on vaikka esimerkiksi Saksassa, jossa oletuksena on vähän niin kuin tämmöinen, että perhe huolehtii enemmän toisistaan, ja muuta, mutta se ei ihan mene niin överiksi kuin mitä vaikka jossain Yhdysvalloissa, niin naisempi on vähän vaikeampi päätyä työelämään huom vaikeampi päätyä, ei sillä, että ne väkisin tai että ei voi mitenkään päätyä. Että nämä on niinku tämmöiset, mitä me halutaan helpottaa, mitä me halutaan ohjata ja minkälaiseen suuntaan me halutaan asioita viedä. Joskus niin kun nettomaksajia. Että hmm. tota noin, niin Se on tosiaan lähinnä, että mitä itse pyrkii, pyrkii sitten. Tota noin, niin. Ja sitten jokainen tekee omilla lahjoilla ihan. Kaikista on välttämättä muuta kuin siivoamaan. Ja sekin on silti, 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 tota, vaikka se olisi nettosaaja, niin sekin on silti kunnolla. <coughs> tekee, kantaa niin kuin kortensa kekoon. Ja... ja siis siivous on äärimmäisen oikeasti tärkeä ja arvokas työtä. Ihan vaan siis jotkut sairaalatkaan ne ei voi toimia, jos ei siellä ole laitoshuolta. Ja nyt varmaan ilmiselvä ihmisellä, että jos, jos ja, sairaalassa varsinkaan ei voi olla liikaa paikoissa, ne, ne pitää puhdistaa. Että siis yksinkertaisesti leikkauksia, tai voi toki tehdä, mutta sit riskit kasvaa aika isoiksi. Et, et siivous on ehdottomasti oikeasti todella tärkeää työtä, koska jos kaikki siivoajat menis lakkoon, niin se olisi oikeasti silleen todella ikävää, todella nopeasti monessa mielessä. Mutta valitettavasti se ei näy heidän palkan suuruudessa ja niinku siinä, että miten niinku hyvin heitä kohdellaan. Et sitten siivojen kohdalla voi olla just tämmöistä pakkoyrittäjyyttä. Mä en tiedä, harrastaako Pinkino enää sitä, mutta jossain vaiheessa ainakin harrasti. Et tota, se on, se on sitten semmoista, mitä niinku toivoisi, että tapahtuisi, mutta tota, Joo, kyllähän si mutta nämä liittyy, nää on sitten enemmän sitten että mitä, mitä työntekijät voi yrittää ö, järjestäytymällä parantaa, että sehän on pakko tehdä väkisin, eli lakkoilemalla käytännössä, tai toki on muitakin keimejä kuin pelkkä lakkoilu, mutta tota, se on kuitenkin se puoli, mikä on se idea siinä, että ö, jos, jos siivoaja tulee vaan työnantajalle, se hän on mulle parempaa palkkaa, työnantaja en, et se on silleen, mä lähden poistaa, että se on silleen okei, Ni niin työttömiä on, voi olla vammoja, vaikka olet päässyt töihin Korkea ikä, mutta tämmöinen, mikä valitsee, niin siinä ei, valitsee sen työpaikan, niin sinne, mitään hyvää. Ja kun tämä puhuu monesti siitä justiinsa, että tota, tämä tarvitsisi niin nämä ihmiset, tämä on iso kokonaisuus, tämä koko yhteiskunta, ja tätä yhteiskuntaa, että miksei me voitaisiin kaikki sitten siihen yhteen pooliin, ja sitten siitä jaettaisiin kaikille kivasti, niin tämähän on kommunistinen ajattelumalli tämä. Mutta siis, kun nämä unohtaa että <coughs> esimerkiksi sen duuni, niin jos se ei ole kommunismia. Siis se, se menee ihan siis, niin sosiaalidemokraattiseen ajatteluun, mutta se menee se myös, tota, nämä on vähän nämä kaikki eri ajatus, kyllä, no, kyllä oikeistolaisenkin ajatteluun se menee ihan hyvin. Et on yhteinen puoli, mutta, mutta vähän riippuu, mitä oikeistolaista suuntaan. Mutta sanotaan nyt ainakin näin, että just tässä vaikka Suomessa, niin kyllä kokoomuslaisissa on sellaisia, jotka on siinä mielessä laajemmassa mittakaavassa ottaa huomioon muut maailmanmaat, niin Demare, demarempaa äh, porukkaa, äh, mutta mut siis tämä demariratkaisuhan on siis tarkoitettu sellaiseksi, että meillä on vaihtoehto fasismi ja kommunismi välillä, että et, et mihin vaikka johonkin äh, niinku Bismarckinkin malli aikana äh, pohjautunut tai mitä myös Suomessakin on ollut sisällissodan jälkeen, siis se malli on vaan siis se, että Meillä on yhteinen puoli, me tuetaan ihmisiä, jotta ne ei tee vallankumousta ja vie kaikkea pois kerralla. Et meillä on kolmikanta, et meillä on se yksityinen omistuspuoli, meillä on ne tota, yritykset ja muut siellä, meillä on se tota, työntekijäpuoli ja, ja sitten julkinen puoli, jotta tämä yhteiskuntarauha säilyisi. Niin tämmöistä mallia kann voi kannattaa, niin, niin koko, kokoomuslaiset oikeistolaiset tai myös persutkin voi kannattaa sitä tai miten haluatko ne periaatteessa. Vähän, vähän vaikea sanoa, kun on vähän monenlaista ihmistä. Jotkut haluaa kiihdyttää yhteiskunnallista tota, sanoisi, sanoa vaikka polarisaatio. Ja, ei halukaan kiihdyttää sitä ja yrittääkin hillitä sitä sisällä, mutta ja sitten taas vasemmalla, niin ei, ei esimerkiksi kommunistit kannata tätä, eikä anarkistit kannata tätä, Et, koska se, he, he ymmärtävät, mitä se historiallisesti ja myös ihan konkreettisesti on tarkoitettu toimimaan heitä vastaan ei kuitenkaan tietenkään välttämättä lähde kannattaa, siis jotkut kannattaa, jotkut haluaa myös kiihdyttää yhteiskuntaa silleen, että ne haluaa, että näistä luovutaan, jotta voi tulla sitä vallankumouksellista mellakointia ja muuta tällaista. Mutta jotkut ei halua luopua siitä sen takia, koska siis se on vaan sitä, että me ammutaan sitten lyhyellä aikavälillä kaikkea niin köyhiä jalkaan, ja sitten me vaan lisätään pahoinvointia. Että se on vähän omituinen semmoinen poliittinen taistelu alkaa viemään köyhiltä rahoja, jotta ne alkaisi mellakoimaan, että se, se takia sitä ei tehdä. Mutta siis. Mut sitten on tietenkin joitakin, jotka sitten ei lähde tekemään sitä taistelua, mutta ne ei lähde myöskään varsinaisesti taistelemaan sen puolesta. Että sitten jos on jotain oikeistohallituksia, jotka tekee jotain semmoisia, että ne vie kaikki ihmiset tukea muuta, ne ei välitä sitten ei ole siellä parlamentaarisella puolella, ne toimii täysin sen järjestelmän ulkopuolella ja kehittää mitä kehittää vallankumouksellisia joukkoja siellä jos sitä siivoajan duunia ei kukaan tee, niin se paska jää sinne. Se paska vaan kasvaa se paska vuori. Jos kaikki vaan, kukaan ei tee sitä siivoajan duunia. Siis joka ikinen niistä ihmistä, jotka menee töihin ja saa sitä palkkaa, niin ne tekee semmoista duunia ja semmoista työtä, mikä on edellytys tämän yhteiskunnan toimivuudelle. Ilman sitä työtä tämä yhteiskunta ei pyörisi. Toki ehkä puhelinmyynti voi olla semmoista, sillä ilman sitä puhelinmyyntiä tämä voisi pyöriä, mutta ku... Aivan mä niin. <laughs> Mutta näissä on nyt nämä Kaksi eroa. Mä, yritän, mä miettisin, että mä voisin ehkä selittää tämän niin, että on olemassa prosessi ja sitten on tavoitteet. Et nyt Sakari ja Riekkiksen kanssa me ollaan tavoitteista samaa mieltä, että on hyvä, että esimerkiksi, että et, et, et on siivoija vaikkapa. Sellaisessa kriittisessä tehtävissä on siivoija. Mutta se prosessi, että miten siihen päädytään, niin mä oon eri mieltä siitä, että se toimii jonkunnäköisellä kyttäysjärjestelmällä tai semmoisella mikä tahansa pakotusjärjestelmä siellä taustalla. Mä en usko tämmöisiin tässä tilanteessa. Ja se, mitä mä en usko, niin on siis se, että yksi syy on ihan vaan se, että mun mielestä se on vaan moraalisesti väärin. Ei tässä ole jokaiselle ihan sama argumentti varmasti monille ihmisille, jos mä sen sanon. Mutta se toinen syy on, että sille ei ole hyvät seuraukset. Että ihmiset, jotka on heikossa asemassa, niin jos laajamittaisesti heihin kohdistetaan, Koventavia keinoja, niin se tietenkin toimii tiettyyn osaan, mutta samaan aikaan se kiristää ruuvia ja aiheuttaa ongelmia toisessa osassa ihmisiä. Et, et noin yleisesti ottaen, tämän takia on hyvä ymmärtää, milloin tehdään kanunalla politiikkaa. Et jos ollaan vaan sillä, että vitun laiskat jossain tuolla, kaikki työkyvyliset töihin, niin sen tyylinen politiikka ottaa sitten kaikki ei-työkyvyttömät. Ja vä väkisin vääntää niille kaikennäköisiä asioita, niin sitten se, se on semmoista, milloin ammutaan vaan isolla kanuunalla kaikkia, koska ne pitäisi tietenkin olla tapauskohtaisia. Sen takia ei kannata tehdä mitään politiikkaa, missä vaan leikataan kaikkia tukia vaan pois, koska sitten se voi tehdä sen, että meillä onkin yhtäkkiä enemmän tuen saajia mahdollisesti. Ei välttämättä, mutta voi olla. Et, et jos ihmisten tilanne heikkenee tosi paljon, niin ne joutuukin ottaa kaikkia muita tukia. No poistetaan nekin tuet. Tämä on vähän tietty tämmöinen kehityssuunta, mitä voi alkaa tapahtumaan sit siinä tilanteessa. Jos ainoa, ainoa semmoinen ajatus on vaan silleen, että no vittu, tukia pois, kannustilaukku, ää mutta tota, toki itse asiassa liittyen, niin sitten on myös olemassa näitä byrokraattisia kannustiloukkuja. Mä en ole varma, että sanoinko mä näkin jostain aikaisemmalla Musta tuntuu, että mä vaan toistan ehkä mun omia pointteja, en ole varma. Mä en ole muistanut, että sanoin aikaisemmalla videolla, mutta tämä on, on, taidetta, jos tämä on, on tämmöistä dadaistista taidetta, mitä me tehdään täällä striimissä. Kuitenkin aika moni iso osa töistä on että jonkun ne on tehtävä. Ja <coughs> aina kun raha vaihtaa omistajaa jonkun tuotteen tai palvelun takia, niin valtio vie aina osan välistä ja niillä rahoilla... La, tota, maksetaan näiden työttömienkin elämä. Ja siis sen takia nimenomaan työvoiman politiikka pitäisi viedä siihen suuntaan, että kaikilla olisi töitä, mahdollisesti mahdollisimman olisi töitä ja mahdollisimman monet menisi töihin. Ja sen takia vaikka just niitä semmoisia vaikka teitten varsin putsaamista tai muuta vastaavaa hommaa, niin matalilla palkoilla niin voisi tehdä, niin siitä saisi kumminkin sille elämällä jotain syytä olla tehdä, elästä elämää. Kuka ne työpaikkoja on myös hyvä kysymys tässä yhtälössä, koska Öö, niitähän pitäisi luoda. En, se on sen takia mun mielestä hyvä kysymys, koska mä oon mikä olisi ehkä riekissä ja Sakarin vastaus siihen, siihen mielessä, että, kun sehän siis pitää paikkaansa siis paperilla, että pohjoismainen hyvinvointivaltio, pyrkii mahdollisimman korkeaseen työllisyysasteeseen ja silleen aika keinoisilaiseen talouspolitiikkaan, että pyritään nostamaan iso osan väestöä ostovoimaa, koska se myös kehittää yksityissektoria, jonka takia sitä yhteistä rahapuolia vähän jaetaan kaikille, koska se jatkuvasti kasvattaa sitä rahapuolia. Se on periaatteessa vähän tämmöinen käänteinen justiinsa tästä trickle-down-efektistä sillä, että että et jos se on joku rikas tyyppi, niin sitten kun se vaan investoi kaikkialle, niin sitten kaikki rikastuu siinä. Mutta se on niinku tämä, mutta sille ei oikeasti toimivana. Että et kasvatetaan kaikille jatkuvasti isompaa yhteistä kakkua. Koska sitten taas, koska tää, mikä tässä ongelma on, että jos, jos hyysätään rikkaita ihmisiä, niin että et heidän tuottama kasvu voi olla semmoista, että se ei paranna ollenkaan. Se ei vaikka lisää ollenkaan työpaikkoja, talouskasvua, mutta työpaikat ei ollenkaan lisäänny. Tämmöinen on ihan mahdollista. koska voi, Me voidaan myös pelkästään lisätä pääoman kasvua, mutta se ei välttämättä käänny niin työpaikoiksi. Tai se voi kääntyä työpaikoiksi, mutta ne työpaikat on itsessään semmoisia, että ne on todella matala palkkatyöpaikkoja. Eli silloin meidän yhteiskunnallinen eriarvoisuus on jatkuvasti isompaa ja isompaa. Koko ajan työnantajat pystyvät tekemään enemmän ja enemmän voittoja, koska työntekijöille tarvii maksaa vähemmän ja vähemmän, ja heidän työturvallisuudessa muista tarvii huolehtia vähemmän ja vähemmän, jolloin pääomavoitot ovat isompia ja isompia. Ja sitten kun tämä laitetaan yhteiskunnallisella tasolla, eli tietenkin jos työntekijät ovat hyvin köyhiä, niin heillä ei varaa, eli tulee köyhiä. köyhiä. Eli, eli keskiluokka lähtee kuihtumaan pois, ja sitten alkaa olla enemmän vaan rikkaita, tosi rikkaita, ja sitten köyhiä ja tosi köyhiä nämä on näitä yhteiskunnallisia kehityssuuntia, mitä voidaan tehdä, jotka voi olla semmoisen tietynlaisen politiikan seurausta. Että sulla voi olla haluna saada mahdollisimman paljon töihin ja ottaa tukia pois, mutta se on yksi semmoinen suunta, mihin mennään. Ei siihen suuntaan tarvi mennä. Riekki Sakari sanoi, että me ei haluttaisi mennä siihen suuntaan, mutta sitten se mun ehkä semmoinen hämmennys on siitä, että mun ehdotukset sit sosiaalipolitiikasta ja työvoimapolitiikasta, kun mulla on demarihattu päässä, niin on, on justiinsa näe, että ei, ei, ei lähetä miettiä tukien kautta näitä asioita, ei lähetä sieltä poistamaan niitä, koska se luo tätä eriarvoisuuden kasvua. Heidän vastaus on, että, no, heidän vastaus on, että en, en tiedä, kun he puhuu siitä, että, että, että sellainen seuraus pitäisi olla, että ihmiset on töissä, ja mä oon sillä, mä samaa mieltä, <laughs> mutta ei niin, että ihmiset on matala halvo, äh, huoneen, pal huoneen ehtojen töissä. Mutta he vaan silleen, että ne pitää vaan mennä töihin. Mutta mä oon sillä, että jos sä jos vaan lasket tukea muuta, niin joo, ihmiset menee vain töihin, kun ne on pakko mennä töihin. Äh, mutta tota, se ei ratkaise meidän ongelmia yhteiskunnassa. Ainoa syy ei se, että se juodaan kaljaa kotona. Kyllä, ja sitten tota, tämänkin mielestä niin kun rasismi on pahin asia homofobian ja, ja transfobian ohjelma, mihin ihminen voi syöstä, niin kun sortua, niin eikö se ole vähän rasistinen ajatusmaailma, että, että hänen kaltaiset ihmiset on niin kortistossa vetelehtiä, ja sitten mamuja pitäisi tulla tänne siivoamaan. Niin. Arjalaiset on niin kortistossa loikailla ja sitten mamut mustat aika usein niin sie, sie, siellä, siellä niin kortistossa. Siivoa. Niin. Et me laitetaan yhteiseen pooliin niitä resursseja, jotka on niin se kaikki työvoima, kaikki, myös materiaaliset resurssit, kaikki muut tämmöiset, koska, niin me olemme siinä yhteisessä poolissa, mutta te, jotka ette, ne, jotka eivät tee mitään, niin ne eivät ole resursseina siinä poolissa tekemässä jotain, vaan ne vaan möllöttävät siellä poolissa ja maksavat koko ajan. Ää, millä, millä yksittäisellä tyypillä on ilman väkivaltaa tai muiden ihmisten kusettavissa suurinta osa materiaalista itellään. niin sitten sitä voidaan jakaa sillä kaikille. Tämä on myös kyllä siis kapitalististenkin yhteiskuntien pointti jossain määrin, koska kansatalous no joo, jossain määrin totta kai, koska yhteiskunta pitää yllä infraa sun muuta vastaavaa niin totta kai osa siitä on tällaista, mutta että jaetaan kaikille tuosta noin vaan kivaa, niin se, ole, se on enemmänkin kommunistinen näkökulma. Todellisesti no. mikään systeemi millään. Vai oliko sinulla tähän jotain? Ei, ei se mitään. Tavalla toimi, jos, siellä on, jos ei siellä jollakin tavalla tehdä yhteistä niin tekemistä, työskentelmistä muuta. Niin vaan... Mutta tässäkin tulee taas se, huomaatko, tehdään ei lorvita, vaan tehdään. Tämä että koko, koko ajan, toivot, että tehdään yhteistä. Tehdään sitä, tehdään tätä. Niin, tehdään työtä, tehdään, tehdään työtöntä. Mitä vittua siis? Se, sekin on niin työntekemistä se sitten, mutta se on vähän erilaista työtä. Se on sitten taas tuolta niin määrätyiltä nettisivuilta löytyvää materiaalia, sen työn tekeminen. mietin, että... Kun on ehkä sellaisia asioita, että Ehkä me julkisesti puhutaan tosi vähän siitä, että mitä ylipäätänsä on millään tavalla sosiaalityö tai koko, koko sen pointti, mitä, missä meillä on olemassa sosiaali- ja terveyssektori. Niin terveyspuoli on siis se, että ihmiset on vaan siis sairaita. Jalka on poikki, on flunssaa, mitä tahansa ja sitä hoidetaan. Ja se pitää hoitaa, koska ihminen ei voi elää ilman sitä, ei, ei voi hyvin. Se sosiaalipuoli, niin se pitää sitten sisällään sen, että kun on tätä meidän arkea, ihan vaikka siis neuvolatoiminta, että ihmiset saa lapsia ja muuta. Toki siis ihmiset voisi vaan itse hoitaa ne lapset, ihmiset vois itse vaan tehdä mitä tahansa siihen liittyy, mutta sitten se on paljon tehokkaampaa ja järkevämpää. Tämä nyt toki on meidän moderni yhteiskunta. Aikaisemminhan oli silleen, että kyllä yhteisöt itse osallistu siihen, mutta tota, ää, tässä ideana on se, että <coughs> Et koska me, ei voi, me ei voida vain jättää yksilöitä ihan täysin heitteelle sen asian suhteen. Tämä on se perhepolitiikka, lapsipuoli, nuorisopuoli ja kaikki muu tämmöinen, mutta sitten sillä, että jos me puhutaan aikuisista ihmisistä, niin sitten jos on aikuisia, jotka päättää olla olematta osa yhteiskuntaa, niin sitten se on sosiaalinen ongelma ja siihen keksitään ratkaisuja, että mitä siinä tehdään. Öö, ootko statisti ihan vitukringeä nuolla orjamestari saapas tyrannisaida ja varastella muilta ihmisiltä? Mä en ymmärtänyt tuosta kommentista yhtään mitään, mutta tota, okei. Okay. Enkä tuosta kommentista, mutta tota, ei se mitään. mä, vaan siis lähinnä siis ymmärrä, mihin sä viittaat. Siis mä en, mä itse verran hidas älynä, että mä en niinku saa kiinni tuosta. Toto, mikä orjamestarin saapas? Keskuspankki, en, mä. en tiedä. Jos sä humalassa niin tai jotain muuta, niin sit pitää vaan tulla joku toinen päivä tänne sitten keskustelemaan aiheesta. <coughs> Mutta niin, ne sosiaaliset ongelmat, niin, tässä on ihan sama, että mitä, mitä me moralisoidaan jotain tiettyä yksilöä, niin meillä on olemassa just vaikka ne työvoimaviranomaiset, sosiaalityöntekijät, mitkä tahansa, jotka sitten pyrkii saamaan jonkun ratkaisun siihen. Ja hehän käyttää sinällään pehmeitä valtaa. Se on hallinnan keinoihin liittyvät asiat. Et meillä on hallinnan keinoja siinä mielessä, me voidaan käyttää kovaa valtaa, joka on suoraan poliisi. Mutta ei, ei voi voi, tai siis voi, voi mennä pamputtaa. Se menee vittu töihin, mitä hakkaa sut vitu, hippi. Se on kovaa valtaa. Pehmeät valtaa on periaatteessa se, että sinne tulee joku sössöttää sillä tyypillä, että sillä hei, mitkä vois olla sun voimavaroja, mitkä vois olla sun toimijuutta lisääviä asioita, jotka saa sulle osallistujuuden tunnetta ja voimaantumista ja niin edespäin. Ja ne tekee kaikkea kartoituksia ja muita. Mutta ne, ne pyrkii Oikeastaan periaatteessa manipuloimaan ihmisen takaisin yhteiskuntaan, takaisin työelämään, mutta se fiksuin tapa ei ole se, että ne vaan hakkaa sitä ihmistä. Se fiksuin tapa ei ole se, että ne vaan kovistelee sitä ihmistä. Se fiksuin tapa on olla mahdollisimman empaattinen lämmin ja ohjata niitä koko ajan töihin yhteiskuntaa. Et sosiaalialan työntekijät ei hyväksy sitä, että joku on anarkisti ja se on vain yhteiskunnan ulkopuolella. Ne ovat silleen, että mitä, hei, miksi, hei, miksi olet anarkisti? Miksi sä, yhteiskunnassa sisällä? Että voithan tulla töihin ja olla tässä koulutuksessa tai mistä tahansa. Voit, sä voit, sä voit niinku heitellä nyt polttopulloja, mutta sun ei kyllä kannata heitellä polttopulloja. Et mietitään nyt, että mitä sä tällaista niinku kunnan yhteisöllisyyttä. Niin tämä on siis hyvä ymmärtää, että siis valtiossa työskentelevä sosiaalialan tyypit, ne yrittää ihan aktiivisesti estää ihmisiä olla olematta. Niin kuin, tämmöisiä asenteellisia työttömiä ja muita. Tämä olisi mun demarihattu päässä, kun mä sanoisin, että sen takia kannattaa antaa heidän tehdä sitä työtä, kannattaa antaa niitä tukia niillä ihmisillä, jotta ne saadaan työllä. Sen takia mä en ymmärrä sit näitä, että kun tässä tulee ehkä sit se, että jos ei käsitä sitä sosiaalialaa, eikä ymmärrä sitä, niin sitten vaan näkee, että kaikki mitä sosiaalialalla tehdään on vaan työttömiä hyysäystä, koska se on oikeastaan päinvastoin, sen järjestelmän pointti on toimia päinvastoin. sitten jos lukee sitä tutkimuskirjallisuutta, mitä liittyy sosiaalityöhön ja muuhun, niin ne keskittyy semmoisiin kysymyksiin, että miten ihminen vaan saadaan vaikka töihin, miten ihminen saadaan integroitua yhteiskuntaan. On se kriittistäkin kirjallisuutta aiheesta, mutta mut se on semmoinen, mihin keskitytään. Että tota... Toki, toki siellä, ja sitten siellä kriittisessä kirjallisuudessa on kyllä niinku, tota, hu huomiota tästä, että ehkä, me, ehkä, se ei pitäisi olla se, millä perusteella valtio toimii, ja kunnat toimii ja sosiaaliala toimii. <laughs> että tota, et ne yrittää vain pehmeä vallan keinoin saada ihmisiä työelämään ja kaikkialla muualla ää, manipuloitua. Ne kun tehdään työttömiä. Niin, mä, mä, niin, mä... Niin, vähän se, se että hän sanoi jotenkin, että pimei, hän on itse sanonut, että pimeiden, tällä videolla pimeiden töiden teko on ok, ja sitten pitää jotenkin kusettaa siinä niin työnhaussa. Mm. Se on ok. Sitten sama, mm. aikaan niin kaikki puhelimien ei voi sanoa kusettajiksi. Ja <laughs> myös, ja myös tota noin, niin näitä... Ne riippuu pimeästä mutta mun mielestä pimeiden töiden tekeminen voi olla ihan ok. tapauskohtaisesti voi ihan hyvin olla. Riippuu toki, mitä se tarkemmin pitää sisällään. Ja kusettaminen voi myös olla ok, ja riippuen tilanteesta. Jos kusatukset johdosta, sä vaan kusetat, että sä lääkäri kuolee, niin se ei mun mielestä ole ok. Kyllä. Kyllä. Näitä, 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 niin, niin onko se sitten yh, yhteistä tekemistä, että harmalta pimeätä työtä saa tehdä toisaalta? Hmm. Se on niin yhteiseen hyvän että tehdä pimeitä duuneja mä teen töitä ja mä maksan omat asiani, niin kai maksat, maksat siis omat asiat, mutta sitten siis kaikki muu on jatkuvasti muiden maksamaan sun ympärillä, vaikka sä et ois ikinä saanut tukea jostain, kun sä saat kaikkea muuta sun ympärillä tuetaan jatkuvasti, poliisei tuetaan, sairaalatoimintaa tueta kaikkea. Niin ja niitä tuetaan niillä rahoilla, mitä ihmiset tienaavat tässä maassa, tämä maa ei saa yhtään rahaa yhtään mistään, se nämä ihmiset tässä maan sisällä tienaa sitä ja kuluta sitä rahaa. Kuinka vaikea näin yksinkertainen asia onkaan käsittää joidenkin? Mä en edelleenkään silleen, että mä mietin, että onko tässä niin, nyt mun tuli mieleen, että onko tässä niin ongelmana silleen ja Sakarin kanssa se, että kun mä sanon näitä argumentteja, niin he ajattelee, että mä ikään kuin luon tekosyitä jollakin olla työtön. Kun se, mistä mä puhun, on edelleen vaan se siis siitä, että mikä se meidän prosessi on niihin tiettyihin seuraamuksiin. Että meidän turha alkaa ottaa silmät jotain työtäntä jolla olla silleen, että et, tota että et me ollaan sillä tyypillä, että hei, varettais vaan, mä oon työmies, miksi sä et vittu töihin, sä oot mun me vittu töihin, miksi sä oot vittu töissä, ei oo töitä, vittu töihin, niin et, et mä sitä järkevänä, vaikka sitä mieltä tois, koska se ei tee siinä tilanteessa mitään. Se voi käydä semmoista moralistista keskustelua, mutta se on jotenkin todella tylsää tietyssä mielessä. Ää, mun mielestä ihmiset pitäisi olla No, mun mielestä ei aina, No mutta mun pitäisi viestiä olla. ehkä, ehkä se menee siihen moraalisella puolella tietyllä tavalla. Koska, koska periaatteessa meillä on potentiaalia olla ihan kaikessa samaa mieltä sokaria riekkiksen kanssa, jos me puhuttaisiin vain siitä, siitä, että mitkä ovat ne tavoitteet saada ihmiset hyvin töihin. Toki he puhuvat kai siitä, että joskus pitää tehdä huonoja töitä. Mutta tota, niin. En tiedä. Mä, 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 yritän vaan miettiä, että onko tämä sellainen jonka onko se Ihan se, mutta onko, onko, tämä niin solmu, jonka voi avata jollain tavalla? Ehkä, ehkä ei. Mä en ikinä käynyt sairaalassa. Se oot koulutettu työvoimalla ja niin Mä ymmärrän, että näitä ei hahmota, koska ne on tosi laajoja, monipuolisia, laajamittaisia asioita. Että ihmisillä on vaan tämä kylä esimerkki päässä. Joku ei voi marjaa saatana, eli joku ei mene puhelimyyntiin, tai joku ei mene tarjoajaksi, tai jotain muuta vastaavaa. Joo, mä ymmärrän sen, että se on tosi vaikea ja monimutkainen asia sulle ymmärtää se tosiasia, että jos ei kukaan menisi töihin, tai ylös, jos ei kukaan menisi töihin, tai kukaan ei maksaisi niiden työttömien olemista, niin ei niillä olisi rahaa tehdä sitä. En, siis sen takia nimenomaan sieltä että pitäisi tästä rahaa pois, että pystyttäisiin pitämään yllä näitä sun mainitsemia sairaaloita, poliiseita ja infraa ja kaikkea muuta infraa. Niin tämä on, niinku, tää on, niinku, tää on, just se juttu, hei. Tätä me haetaan siis. Sillä, että tämä argumentin muoto on siis semmoinen, että hei, Juho, Tiesit se, että on rahaa, ja sitten jos kukaan ei tee rahaa, niin ei ole rahaa. Tämä on se pointti, että miksi tämä yksi ihminen, joka voisi tehdä rahaa, ei tee rahaa. Sitten mä, mä niin mitä, mitä, mitä mä vastaan tähän? Siis, mun mielestä mä oon vastannut tähän niin monella eri tasolla tietyssä mielessä. Että Onko mulle niinku, mä jotenkin sillä, että mä en itse ymmärrä, että mulla on epäselvää, että on rahaa, toki sekin myös, itse asiassa tuli sitten mieleen, että sekin on myös ihan oma keskustelu, jos me halutaan mennä tarkemmin siihen, että, että mihin me lähdetään erottelemaan rahaa käytännössä pelkällä signaalilla, jolla oikeastaan sitten niinku allokoidaan resursseja, jotka on oikeita resursseja, sillä ei materiaalisia resursseja, työvoimaresursseja esimerkiksi, jotka oikeasti on olemassa objektiivisessa maailmassa toisin kuin fiat raha. mutta et, et, mä en tiedä, mihin... Et, jos meillä joku niin live-väittely, olisi me sillä, että et ne olisi silleen että hei Juha, tiesit et sä, että et, et yhteiskunnassa, jotta voidaan maksaa asioita, tarvitaan rahaa. Ja sitten mä sillä, joo tiesin. A, mutta miksi, miksi sä sit sanot, että joku työtön ei välttämättä menisi töihin? <laughs> Okei, okay, joo. Mahtavaa. Okei, okay, mennään täpä. Näin. Yhteisen hyvän pitää tehdä lisää ja sitä tekemistä ei ole työttömänä olo. Tuo vaan mieleen, että paljon se muura- muurahaiske on <laughs> työttömyysprosentti. muurahaiske on niin. työttömyysprosentti, se voi olla aika vähän. Niin. Sitten... Niin. Jos joku heittää pyyhkeen kehään, niin tämä nyt sillä, että halutaanko olla idiootteja vai ei tietyllä tavalla sillä sosiaalipolitiikan suhteen. Uh, sosiaali... Tämä on mielenkiintoista. Tämä tästä heittää pyyhkeen kehään, niin e, valitettavasti me emme halua missään tapauksessa olla idiootteja. Ja minä eikä varmaan sakarikaan ole sitä että ihminen, joka ei ole kykenevä tekemään työtä, niin pitäisi olla töissä. E mutta työtön ei ole työkyvytön, vaan työtön on työtön. E työtön voi myös olla työkyvytön. Että, tota, mut, mut, ja siis nämä on sellaisia asioita, että nämä kyllä tunnetaan kentällä. Ja kela tuntee sen ihan hyviä kaikkea muuta. Et, koska esimerkiksi jos ihmisellä on joku diagnosoimaton asia, niin se on työkyvytön oikeasti, mutta sen pitää todistaa sen työkyvyttömyys. Mutta se on silti jo siinä vaiheessa tietyllä tavalla. Jos joku saa syövän nyt, niin se on periaatteessa työkykyinen, kunnes se sanoo kellolle, että hei, mä oon työkyvytön. <laughs> niin tilanteessa on ihmisiä, nämä on toki aika selkeät tilanteet, mutta sitten on sellaisia ihmisiä, jotka on vaikka päihdeongelmaisia, ja ne ei ole työkyvyttömiä, koska ne ei, ole, ei ole käytännössä ne ei ole päätynyt siihen putkeen, että ne on jatkuvasti kännissä kaikkea muuta, mutta jos ne ei päädy terveyskeskukseen, ne ei päädy jollekin katkolle, niin ne on työkykyisiä. Tietenkin se on sitten työvoimaviranomaisten tehtävä, että jos ne lähtee tekemään sitä niin ne on sillä että sulle selkeästi on elämä kohilla, että tota, ehkä työpaikka jos se on oikea asia sulle. Mutta mut sun pitää silti nyt täyttää nämä aktiivivuoliehdot, että et, et, laita kuitenkin, että sä haet teitä kolme kertaa kuukaudessa, mutta sitten laitetaan tämä sinut vähän prosessiin. Tämä on ehkä ihmistä sillä hyvä muistaa, mitä liittyy tähän työkykyyn ja työkyvyttömyyteen tässään. Ja sitten ihminen voi myös olla osatyökykyinen, että sekin on mahdollista. Taas kerran ne, ne, ne tietenkin voidaan todistaa, ja kun ihminen voidaan todeta ja kaikkea muuta tällaista. Uh. Mitä semmoisen järjestelmän saisi tehtyä, että jokainen saisi sen tietyn vaikka vain pienenkin palkan, voisiko työntekijä tai työnantaja ilmoittaa äh, johonkin taholle palkan? E no mä sanoisin, että työntekijät pyrkii neuvottelemaan mahdollisimman hyvän palkan ja niillä on valtaa vaatia sitä, on se, koska hän työnantaja huvikseen maksaa vain jollakin isompaa palkkaa toki nämä tilanteet on kahdenlaisia. On sellainen tilanne, että on työntekijöiden markkinat, niin kuin voidaan sanoa, että joissain määrin tietyiltä osin, vaikka IT-alalla on, että et, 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 sehän on yksi tapa, miten he saa palkankorotuksia. Et ne vaan sanoo, että mä, mä lähden tästä tuunista pois. No, se, no, ei tarvitse, tässä on palkankorotus. Aina no, me jääkin tänne, se ne on kuukauden päästä. Mä itse asiassa lähden tästä tuunista pois. No ei sun tarvitse, tässä on palkankorotus. Mutta ei tietenkään pärjää tilanteissa, missä se työnantaja voi olla sitä, okei, pois ja sitten ottaa palkkaa Et yksilöllä on neuvotteluvaltaa, mutta ne on aika spesifejä tilanteita, missä on ja tietyissä ympäristöissä. Ja sitten jos ei ole sitä yksilön neuvotteluvaltaa, niin silloin se on tota, yhteisen neuvotteluvallan kautta. sitten työnantaja ei voi alkaa sanoa, että niin kokeen okay, mä no, tai toinen tilanne, se toinen on että en mä tuu sinne, jos se nostaa näitä ehtoja. Jos on se on mitä vittua, vittu, mä en saa ke, kenestäkään mitään korvaa tänne. Ää, niin sitten on pakko nostaa kaikkia palkkoja. Mutta se, mikä on riittävä palkka, niin tietenkin työnantajalla on siis yksi intressi, on siis se, että, että on sitä työvoiman tota, uusintamista, että, että, että jos työntekijällä on rahaa ruokkia itseänsä, niin se ei ole kauhean hyvä ja tehokas työntekijä. Niin joku intressityön antaa täällä jonkunnäköistä palkkaa, mutta se on aika vitun minimipalkka, se ää, itässä. Työikäinen ei ole yhtä kuin työkykyinen. Työkykyiset ovat ne ihmiset, jotka pystyvät tekemään töitä. Totta kai on sitten ihmisiä, on sairaseläkkeellä, on sairauslomilla, on pitkillä sairaslomilla, on lapsia, jotka on koulussa, on vanhuksia, bla bla bla, näitä on, näitä juttuja, mutta se ei tarkoita sitä, että olisi hyväksyttävää myöskin vaan olla työttömänä, vaikka on työkykyinen. Ja jos sä olet työkyvytön omasta mielestäsi, mutta et yhteiskunnan, etkä lääkärien mielestä, niin silloin sinä et ole työkyvytön, vaan sinä olet työkykyinen. Sinä et vaan halua juuri sitä. tässä on siis se tilanne, että sosiaalialalla, jos joku ihminen on siis aidosti työkykyinen, nyt mä kävin tämän keskustelun, mun mielestä on hyvä keskustella, niin käydään läpi tämä työkyvyttömyys ja muu dikotomia, niin jos joku on aidosti työkykyinen ja töissä, niin se on, silloin on käytännössä joku ongelma sillä. Silloin sä oot sille, että hei, miksi sä haluat mennä töihin? Ja se tyyppi on sille, että mä en halua mennä töihin. <laughs> se Miksi sä haluat mennä? Ei mulla ole mitään motivaatiota. Siellä alkaa heti, kun sä alat kaivamaan sen keskustelun kautta sitä asiaa, niin sieltä aina tulee jotain esille. Koska ihminen harvemmin on vaan silleen ilman mitään syytä. käänny siellä Mä en tiedä, mä en vaan haluan. <laughs> kyllä sieltä aina löytyy jotain, kun sitä kaivaa. Mutta sieltä voi löytyä vaikka esimerkiksi se, että hei, no mä oon itse asiassa anarkisti ja mä en halua ollenkaan elää yhteiskunnan sisällä. Ja sitten toki se voi olla sulle silleen sosiaalialan työntekijänä silleen, no vittu, se tässä? No, äh, voitaisiko nyt pohtia, että voitko sä nyt vapaa-ajalla olla silleen anarkisti, mutta voit sä välillä kuitenkin tehdä jotain töitä esimerkiksi? Tai että hetkinen, Hetkinen, sä oot anarkisti, mutta hei, eikö sulla olisi kuitenkin hyötyä, että sä myös opiskelisit asioita, että et, eikö se olisi mahdollisesti parempi sun anarkismi, jos sä vaikka menisit yliopistoon opiskelemaan yhteiskunnan tieteen, Kiinnostoisko? Et, hmm, kiinnostaisiko, hmm, kiinnostaisiko, tämä olisi periaatteessa sun työtehtävä sosiaalialan ihmisenä ja se syykin tehdä sitä, Et, kun mä, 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 mä edelleen kiinnostaisin, että mikä tämmöinen ihminen on, joka ei halua missään nimessä mennä töihin hyvillä työehdoilla tai palkallakaan. Siellä on joku syy taustalla. Ei ole mun mielestä kauhean villi ehdotus, että siellä on joku syy taustalla. Ei se on laiska. Mä voisin sanoa, että ihan niin kuin psykologisessa mielessä, että joku on vaan laiska, niin se ei oikein ole mikään diagnoosi. Tai siis se ei ole oikein mikään as... Ihmisellä on oikeasti aina joku syy laiskuuden taustalla. Siellä voi olla vaikka diagnosoimaton ADHD esimerkiksi siellä voi olla masennusta, siellä voi olla toiminnanohjausongelmia, ne voi olla joku monipuolinen kehikko erilaisia ongelmia, millä ei välttämättä ole tarkoitus löytää diagnoosia tai muuta. Näissäkin tilanteissa oikeastaan sitten niin mennään jotenkin ratkaisukeskeisesti. Että sitten ollaan sieltä, okei okay, sä oot laiska, mutta mi milloin sä et ole laiska? Missä tilanteissa et ole laiska? Sitten tyyppiä, no mä tykkään mennä vaan kuimaa ja sitä me tehdä okei, no voidaanko tästä miettiä, että sä voisit niin jotenkin ulottaa sitä muuallekin. Ja sitten yllättäen me voidaan oikeasti saada se ihminen, joka on vaan laiska tekemään asioita. Ja sitten se tekee niitä asioita. Tästä taas tullaan tähän prosessiin ja niin seuraukset. Se, mitä tarkoittaa sille, että heitä on vaan pyyhä keha, että jos joku ihminen sanoo, että mä laiska, mä vaan jaksa, niin ollaan vaan se, että vittu sä oot laiska, no vittu varmaan tuet pitäisi leikkaa sut pois, varmaan vittu tommoista vittu saatana pummit, vittu miksi mä, et... niin ei tehdä näin, vaan oikeasti ratkaistaan se ihminen ja saadaan se tavoite, että se, se niinku tekee asioita. Tämä on se viesti, mitä mä yritän tuoda esille. Tämä ei ole silleen, että et on jotain työttömiä, jotka on aidosti laiskuussa se on edelleenkin vähän outo. outo. Mä en niinku... mut, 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 niinku mun, mun pointti ei ole se, että mä yritän keksiä tekosyitä työttömille, olla työttömiä. Se on se pointti tässä, mitä mä yritän tehdä. Mitä työtä? Kyllä. On tunnetaan siis se, että, että ihmisellä voi olla just vaikka työkysyitä, mutta ihmiseltä puuttuu sosiaalinen integraatio, ihminen ei integroitunut yhteiskuntaa, ihminen ei osana yhteiskuntaa. Ja tarkoittaa siis sitä, että ihmisellä on sosiaalisia ongelmia. Me voidaan kategorisoida eri tavalla näitä ongelmia, mutta esimerkiksi syrjäytyminen on tämmöinen esimerkki. Yleensä toki, jos on sosiaalisia ongelmia, niin aika monesti on myös mahdollisesti mielenterveysongelmia, päihdeongelmia ja kaikkea mahdollista. mutta yleensä voi olla ihan mukana siellä ne kaikkea. Ja yleensä näihin syrjäytymiseenkin niin aika hyvä syrjäytymisen ennaltaehkäisevä keino on Tipili, töissä olo. Ei toki tietysti aina kaikilla toimi, mutta aika monella. Niin kyllä, eikö se, niin kun jos on pelkkä syrjäytyminen on se ongelma, niin eikö se työt sitten auta, auta siihen? Ei, siis välttämättä. Et se, se, mikä siinä on, että jos, jos, sulla on ihminen, joka on syrjäytynyt, niin se katsot, että onko se soveltuvainen työmarkkinoille liittyykö sen ihmisen tilanteeseen siinä elämän hetkessä joku sellainen asia, mikä on ratkaisuna, että menet töihin. Jos on, niin joo. Öö, onko asiakkaalla motivaatiot siihen? Että se voi olla, että jos asiakas on sillä, että en mä halua mennä töihin, niin sitten sä lähdet jostain muusta kulmasta liikkeelle. Sitten sä siitä kulmasta, että okei, no mitä me saataisiin olla motivaatiota, että sä menisit töihin. No, motivaation rakennus on ihan aidosti semmoinen asia, mitä sä voit tehdä ihmiselle ihmisellä voidaan luoda motivaatiota. Aina urheiluvalmentaja tietää tämän hyvin. Toki se, niin ku, tietenkin se liittyy sitten se, että ne on jo samassa tilanteessa, mutta niin sä voit saada myös niin ku, ihmiset jo urheilulajiinkin sisään. Sä voit luoda tämänkin tyylistä motivaatiota, ja sä voit vielä siellä luoda motivaatiota ihmiselle. Mun pointti on, että tämmöisille ihmisille ei vaan olla sille, että töihin. Ai sä oot töissä, töitä, me vaan vittu töihin. Niin kuin en mä usko, että varmaan riekes Sakari näin, että asia näkee. Mutta mut sen takia mun on vähän hankala ymmärtää, että mistä meillä voisi olla sille erimielisyyttä. Öö, et, kun ainakin meidän tavoitteet tuntuu olemaan samoja. Mä puhun siitä, mä puhun siitä prosessista, mi, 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 millä ihminen saadaan töihin. Koska jos me tehdään niin, että me mennään sille ihmisellä ja sanotaan, että mä haluan mennä töihin, mä laiskas, Mä olen okei, no ei kai mitään, sä oot vaan paska ihminen ja lähden pois. Niin eihän se ole ratkaisu siinä tilanteessa. Sitten joku voi ehdottaa, että no leikataan se tuet pois, mutta sitten kun, kun sekään ei välttämättä johda siihen, että se menee töihin. Tai okei, okay, se voi johtaa siihen, että se menee töihin. Okei, okay, no me saatiin se töihin. Mun, mun pointti olisi se, että, että meillä ei ehkä näin niin yksinkertaistuvasti voida lähestyä ihmisten ongelmiin. Ah, se me töihin, okei, okay, leikataan vaan tuet. Niin, niin. Siinä on aika monta muuta prosessia, mitä olisi hyvä tehdä, jos tavoitteena on saada ihminen töihin. Ja, ja mä nyt en ole kuullut mitään muita tähän mennessä, voi olla, että niitä prosessiehdotuksia tulee muita, mä vaan, vaan tähän mennessä kuuluu ainoastaan sellaisia prosessiehdotuksia, että ää, jos ihminen töissä voisi mennä töihin. Et, joo. Väärältä ihmiset leikkaa tuet, niin voi olla tröstää ennen kuin mennä töihin. No, tämä oli yksi mun pointti esimerkiksi. Ei välttämättä, mutta se on yksi asia, mitä voi tapahtua. Jonka takia ehkä välttämättä en mä tiedä. Luulisin. Mm -hmm. Ja itse asiassa mun esimerkki, niin mistä mä kerron, mikä oli siinä tässä videossa, niin tämä oli tota, noin melkein kolme vuotta, ja, ja tota, ei ole kouluja Mitä? Läpi videotta, en niin, tää oli tota, noin melkein vuotta, ja, ja, tota, ei ole kolme... oli siinä tässä videossa, niin tämä oli tota, noin melkein koulutuksia. Mitä tota, se on selvää. Läpi, tai ei ollut käynyt, eikä oikein kukaan työnantaja häntä huolinut. Mm. Yksi olotisään pienellä palkalla että löytyy ja sitten on lähtenyt ura etenemään, niin hän oli syrjäytynyt nuori. Ei... Aivan esimerkiksi kuntouttava työtoiminta, työkokeilut. Näitä on siis mietitty sellaisia malleja, joita voidaan työllistää. Myös jos on ihmisiä, jotka on osatyökykyisiä ihmisiä, jotka ovat vammaisia tai niillä on mitä tahansa muita tämmöisiä esteitä niin voidaan tehdä niitä. Ne, ne, kuuluu siihen työkalupakkiin. Munkin mielestä ne voi ihan hyvin kuulua siihen työkalupakkiin. Ongelmaa vaan lähinnä on sitten, kuten ihmiset varmaan saattaa olla, tietää ja olla kuullut, koska se on sen verran yleistä, niin kuntouttava, työ, kuntouttava työtoiminta saattaa olla todella huonosti hoidettua ja semmoista, että se on vain yksinkertaisesti ihmisiä hyväksikäyttävää toimintaa, jonka ensisijainen peruste ei ole kuntouttaa ihmisiä työelämään. Se on ollut ongelmaa, eikä mielenterveysongelmia. Mutta syrjäytynyt oli, ja, ja, työ tekee varmasti tämmöiselle hyvää, joka ei saa niin ihmiskontaktia. Ja... <coughs> Mitä se työ ei lisää ollenkaan se ihmiskontakti? Mitä se työ on semmoista, että se ei ollenkaan lisää sen yhteisöllisyyttä? On olemassa ihmisiä, jotka on todella yksinäisiä, jotka ei saa mitään semmoista yhteisöllisyyttä. Ne on töissä, mutta ne on syrjäytyneitä. Tämäkin niin silleen vain esimerkkinä, että ei, ei tämä ole niin kapea tämä toimintakenttä että niissäkin tilanteissa sit voidaan pohtia, meillä on esimerkiksi, nuori tämä tietenkin riippuu asiakasryhmästä, mutta meillä on nuorisotaloja, meillä on olemassa kaiken näköistä järjestöjen kolmannen sektorin, kolmannen sektorin tuottamaa vapaaehtoistoimintaa, vapaa toimintaa, että voi olla vaikka esimerkiksi jotain semmoista yhteisöllistä toimintaa, mitä vaikka jossain Lapinlahden lähteellä on Helsingissä, voi olla sitten semmoista, että yritetään saada jossain myös jossain lähiössä jonkunnäköistä toimintaa, että ihmiset jotenkin aktivoitu siellä hengailee keskenään, on olemassa etsivää työtä ja kaikkea tämän tyylistä. Toki etsivässä työssä nyt en toki osaa sanoa kaikista kohdista, mutta yleensä kyllä itse asiassa kohdistuu kyllä semmoisia, jotka on todella huonossa jamassa. Siis mennään ainakin kadulle juttelemaan jollekin tota... ihmiselle, jolla on selkeästi hankaluuksia ja on mahdollisesti asunut ja kaikkea tällaista tai sitten etsitään jotain nuoria, jotka on täysin kadonnut systeemistä, koska tämmöisiä ihmisiä on. Siis ne, ne ei edes ole Kelan asiakkaat, niin siis että ne on siis jollain tyyliperintörahoilmiä tahansa, tai elää säästöillä, sille ne ei ole missään järjestelmässä kiinni, ne yritetään etsiä tämmöisiä. Mutta tota, joo. Ja siitä lähtee yleensä sitten nousu ylöspäin. Kyllä. Niin sitten se, että mistä se johtuu, että joku ei mene töihin. Ei välttämättä näitä ihmisiä kiinnosta, mutta No niin sillä Nimenomaan kiinnostaa. Mm. Sen takia tehdään näitä videoita, että me... Mä muuten puhun sakaristeriä riekistä näissä tilanteissa, niin mä, silleen, että, mä puhun yleisesti ihmisistä, jotka on vaan jollakin, että menkää töihin, olkaa töissä, menkää töihin, Tämän tyyliset ihmiset. Kyllä mä toki jollakin tavalla viittaan Sakari on ollut tärkeää, että mä puhun yleisesti ottaa siitä. Näissä, videoissa mä puhun yleisesti, myös, kun tämä on ihan aito kategoria ihmisiä, jotka on käytännössä tätä muotoa niin se on aito kategoria ihmisiä, joita löytyy Suomesta. Oikeastaan poliittisessa kentässä sillä ei niin oikeistosta kuin vasemmistosta. Meitä kiinnostaa, mutta kun sinustakaan ei saa sitä vastausta, että mikä olisi se ongelma niillä ihmisillä. tasolla. Niin jos ne kaikki selvitetään joku ei silti töihin, niin sitten siellä voi toki olla, että joku on oikeasti tämmöinen elämäntapa Intian. Ja kun mä, mä kyllä sanoin, että ei kyllä työttömistä ihan kauhean paljon ole, sitten voi tehdä kotilaksi, jos haluaa, ja tsekata, että mit, jos mä voin sanoa, että se, että ihminen on työkykyinen, ei tarkoita, ja aikuinen tai että ei ole lapsi tai muuta, ei tarkoita, että ihmiselle ei ole mitään sosiaalisia ongelmia esimerkiksi. Että meillä on vähän niin kuin, siinä erilaisia mittareita, että plus työkykyys niin vähän ihan hyvin paljon. Niin me voi olla sitten lopulta se elämäntapa Intian, siis siis niin vaikkapa, että se, se, silloin sillä ei ongelma. Niin, nimenomaan. Näistä elämäntapa Intianista meidän pitäisi päästä eroon, mä väitän, että niitä on aika paljon. Tota... Tätä, että mä en ero. Hän kuvittaa, että niitä ei ole, ja mä väitän, että niitä on. No ei... Sillä toki on vähän se pitäisi jotenkin määritellä, mutta jos mä nyt määrittelisin jollakin tavalla se joka ihan virallinen termi, niin kuin niin mutta siis ihmiset, joilla ei ole minkäännäköisiä mielenterveyspäihdeongelmia, äh, minkäänlaisia ongelmia liittyen työkykyyn, että minkälainen joukko tämmöisiä ihmisiä, niin se, mä, en tii, mä, en tii, mä, mä yritän miettiä, että ensin pitäisi kyllä määritellä, mikä sitten jollakin olisi joku merkittävä kategoria, et, jos näitä ihmisiä on 1 prosentti, niin onko se paljon vai ei? Jos niitä on 10-15 prosenttia, mikä määrä? Mutta mä olisin äärimmäisen yllättynyt, jos näitä pystyttäisiin tilastoimaan johonkin 10 prosenttiin. Itse asiassa tota, noin Eetlan tutkimuksen mukaan tota, 20 prosenttia kannustin luultavasti se, että etla, etla kategorisa ja ei kannusti loukkuihin, ei ole sama kuin ihmiset, joilla niin, on ihan kaksi eri asiaa. Että, tota, ehkä pitäisi katsoa se Etlan paperi tarkemmin mutta, ja muisti virkistykseksi, mutta mitä mä itse muistelen siitä Etlan paperista, ja ainakin yhdestä, mikä joku aika sitten pyöri uutisissa, niin sinne lasketaan vaikka perheellisiä ihmisiä, sinne lasketaan jotain ihmisiä, joiden... Jos katsotaan näillä tietyillä kaikilla tuilla, niin kannattaako tämä mennä johonkin tuon to, matalapalkkaseen duuniin, niin ei kannata, että se ihminen laskelmoi perheellisenä, että mä mieluummin hoidan mun lapsia, kun tekisin jotain 30 tuntista työviikkoa ja saisin ehkä 100 euroa enemmän. Että tässä tilanteessa, niin mä käyn nyt lapseen kannalle, niin se on, joo, siis se on loukku, mutta se ei nyt mene tähän keskusteluun, elämäntapaintia näistä esimerkiksi. Ja tämä on vain siis yksi kategoria. Niin kaikki mahdolliset kannustinloukut, että joku jättää tekemättä enemmän töitä tai ylipäänsä töitä, ei ole sama asia kuin ihminen, joka on nyt tässä niin sanottu elämäntapaintia eli se tulot nousisi korkeintaan 20 prosenttia, jos ne menisi töihin, niin tätä pidetään niin kannustin loukkuna. Ja hän ei kuulemma luota tähän Etlan tutkimukseen, Mut toisaalta sitten taas kun Etla haluaa maahanmuuttoa lisää, silloin se luottaa. Tämä itse asiassa, mä katson tästä streamissa, äh, jos joku pystyy jossain vaiheessa löytää yhtään mistään mitään, että mä oon siteerannut jotain, tässä, tässä, niin kun, tässä, Sakari, mistä nämä tulee näissä jutut, että tota, Uh, milloin mä oon siteerannut Etlan maahanmuuttotilasta? Mä oon vaan kiinnostaa, koska mä, mä, en muista, että mä oisin ikinä tehnyt niin. Mutta tota, ja mä, mä, en tiedä, mistä tämä tulee ihan. näissä niinku auttaisi, jos jotenkin sille pysyisi mitä mä sanon videolla, tai sitä ainakin vähintään viittaisi, että missä mä oon sanonut näin tyylisesti. Uh, ja siis mä en oo, onks mulle tuotu, Mä, en, mun mielestä ei, ei, ei Sakari meidän keskusteluissa tuonut, vai toiko? Mä en ihan varma itse asiassa. E ehkä toi. Katsotaan nopeasti. Että onko hän tuonut, vai oliko se sitten siinä aikaisemmin videoissa? Mä en muista, että siinä olisi ehkä ollut. Siis heidän aikaisemmassa videossa, että oliko siinä. Tämä nyt jää vähän myös mun puolesta. Milloin Etlaa voi luottaa ja milloin ei? Ei, kyse ei ole siis siitä, että luo, mä oon ihan varma, että Etla tekee ihan täysin pätevää ikään kuin tutkimusta, että ne ei niin kuin valehtele jotain tilastoja tai mitään muuta tällaista. Tässä nyt ehkä sit, voidaan käyttää siis se läpi, että ä, tutkimusta voidaan tehdä tai mitä tahansa artikkeleita, tilastollista tulkintaa tai muuta täysin validisti, mutta se katsontakanta, että et, et, minkälaiset oletukset ottaa, minkälaisia tilastoja tulkitsee, minkälaisia muuttujia muodostaa ja niin edespäin, voi tuottaa semmoisen yhdenlaisen vastauksen, joka ei voi olla ainoa vastaus siihen kokonaiskuvaan, tai sitten siellä on myös virheellisiä oletuksia tai semmoisia, mitkä ei pidä paikkansa, tai sitten ne ei sovellu oikeasti kauhean hyvin johonkin tiettyyn keskusteluun, tai niistä vedetään liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Mikään näistä ei liity siihen, että varsinaisesti ei voisi luottaa siihen tutkimukseen, mitä tehdään. Esimerkiksi jos valio vaikka rahoittaa jotain tutkimusta, jonka perusteella sanotaan, että maito on todella terveellistä, niin se voi olla ihan täysin validi tutkimus. Siellä voi olla kaikki metodologia oikein, siellä voi olla kaikki tulkinnat ihan oikein, ja voi kaikki pitää ihan paikkaansa. Mutta mut se on, yllättäen on tehty aika valikoivasti, että on, et on mahdollista siis tehdä joku, joku tämän tyylinen artikkeli semmoisella keinolla, että se on täysin validi mutta se on tarkoitettu tukemaan omaa agendaa ja sen takia se on ylipäätänsä rahoitettu ja se on mietitty, että se päätyy tukemaan sitä omaa agendaa, koska ne oletukset on tietynlaiset. Nyt niin jos me puhutaan Etlasta, niin onko Etlalla minkäännäköistä agendaa puhua kannustin loukuista yrittää alentaa tukia, jotta ihmisiä saisi paljon halvemmalla töihin? Ehkä saattaa olla. Saattaisiko Etla silti tuottaa jonkun sellaisen tutkimuksen, joka ää, päätyisi samanlaiseen lopputulokseen, mihin joku riippumaton toimija päätyisi? Saattaa olla näin. Ehdottomasti. Kysymys ei ole millään tavalla siitä, että mä luottaisin Etlaan. Siinä mielessä, että on se epävalidee. Mutta joo, en luota siis siinä mielessä Etlaan, että jos mä kuulen niitä Etla tuo esille. Et... Ja itse asiassa tuki pitää laskea, että et ihmistä pitäisi tulla niinku, halvemmalta töihin ja kaikkea. Tai en tietenkään näin sano se, mutta niinku, siinä on aika selkeä semmoinen syy, saada alennettua tukia, jotta saadaan ihmisiä halpatyömarkkinoille, koska ihmiset kieltäytyy halpatyömarkkinoilta, koska niillä on nimenomaan kannustinloukut. Mun argumentti on, että se on hyvä asia. Heidän mielestään se tietenkään ole. Koska kysymys voi myös asettaa näinkin päin, että miksi he ei vaan nosta palkkoja. Jos on työvoima pulaa ja, voita, ja se työvoima on niin iso, että jää voittoja tekemättä, niin miksi ei nosteta palkkoja. Ei ole mahdollista nostaa palkkoja. Se on mahdollinen tilanne. Uh, että esimerkiksi just se vaikka ravintola-alalla, niin on mahdollista, että joku tietty ravintola ei ole kannattava, ellei niille ihmisille voi maksaa todella alhaista palkkaa. Mutta mun näkemys olisi, että semmoisessa tilanteessa on ihan hyvä, että semmoinen ravintola menee alas ja konkurssiin. Koska ehkä sille ei ole syytä olla olemassa. Ehkä se on nimenomaan niin saturoitunut markkina tietyllä alueella, että se ei palvele meidän kansakuntaa. Mutta tota, sitten jonnekin mielestä se palvelee aina, kun jos voidaan BKT-mittareita saada nousua. Et käydä live debatti näyttäkään. Eh, mä vaan teen näitä taideteoksia. Koska tota, mä tein jonkun, Tän, mä vastasin tähän aikaisemminkin tällä videolla, mä sanon vaan lyhyesti, eli tota, ää, mä juttelen ihmisten kanssa, joiden joihin voi voin luottaa, että sit keskustelusta on mitään hyötyä. Ja että et, et, et mulla on jonkunnäköinen vilpitön keskustelukumppani. Ja esimerkiksi Keijo on. Keijo on kaike, melkein suurin tosi monesta asiasta eri mieltä mun kanssa. Oikeistolainen ihminen, jonka kanssa mä oon käynyt kaksi todella mukavaa ja hauskaa keskustelua. <laughs> että to... totta kai elinkeinoelämä haluaa, että ihmiset menee töihin. Ja sitä mekin halutaan. Niin, niin tota, si, si, sinänsä tota noin, niin, siinä on mitään niin kuin outoa tai ihmeellistä. Sitten taas se myös maahanmuuttoelinkeinoelämää, mutta se ei välttämättä valtiota auta, että jos on niin pieni palkka, että sitten hänestä koituvat kulut saa tulonsiirtoja ja isommat, niin sehän ei yhteiskuntaa hyödytä tai jos se syrjäyttää jonkun jo täällä olevan työttömän, että voisi työt... täällä ei ole olevan työttömän pois siihen paikkaan, niin siinä, siinä suhteessa tota, niin maahanmuutto ei kyllä auta, mutta se on jännä, että välillä ETLAn tutkimukset kelpaa ja tai vaatimukset tutkimukset kelpaa ja välillä taas ei, kautta, tai riippuu ideologista. Niin, se riippuu ideologista, että kumpaan suuntaan ne kelpaa ja kumpaan suuntaan ne ei kelpaa. <coughs> mutta Etlahan on kanssani, koska se on tota... Sakari, jos te nyt katsotte, jos te reagoitte vielä tähänkin videoon, niin osoittakaa, missä mä oon siteerannut näitä Etlan tilastoja ja muuta. Voi olla, mutta mä, mä oon aika varma, että mä en ikinä tehnyt niin, mutta tota, joo. Se yleensä, mihin mä oon viitanut, niin on vaan siis se, että mun mielestä on aika selkeä että taloustieteelliset argumentit puoltaa sitä, että ei ainakaan voida sanoa, että maahanmuutto on aina taloudelle haitallista työvoiman näkökulmasta tai mistä tahansa muusta näkökulmasta. Niin mun mielestä semmoista on aika vahvo, siihen aika vahvoja argumentteja. <tuh> niin mä voin sanoa näin, mutta tota, mä en viittaa silloin Etlaan siinä asiassa. Ee, ideologinen tutkimuspaja kanssa. Kyllähän se on joo, mutta Mut mennään mikä, mikä ettei sitten, jos, jos kerran tulot nousee vaan pikkusen ja ihmiset, kun ne menee töihin, niin onko se nyt joku ihme, että ihmiset sit on mieluummin työttömänä? Ei, mun mielestä on ihan ymmärrettävä ja mä ymmärrän sen ihan täysin. Mä, e, e, päris, ja niin kun, en mä ole sitä vastaan, että ihmiset voisi tehdä niin, että ihmiset saisi tehdä niin. Tämä ymmärtää koko ajan väärin, että me ollaan jotenkin tätä ihmistä vastaan, kun se toimii näin. Tai eihän nyt tälläkään toimi, kun hän on töissä, mutta siis jotenkin hän kuvittelee, että me inhottaisi sellaisia ihmisiä tai jotenkin haluttaisi niille ihmisille pahaa, niin ei. Ei me haluta niitä ihmisiä tässä potkia liikkeelle, vaan me halutaan tämä yhteiskunta sellaiseksi, että ihmisten kannattaa aina mennä töihin. Ja että sitten työttömänä oleminen ei ole mitenkään niin, niin mukavaa, vaan työttömänä oleminen on nimenomaan me kannattaa mennä aina töihin. Tässä työttömänä oleminen on mukavaa, ja millä tavalla ihmisiä saadaan töihin. Mulla on nyt ongelma, kun mä en vieläkään saa tästä prosessista kauheasti tietoa. Toki jos mun laajentuisi tämä käsitys siitä, että mikä teidän mielestä on se prosessi saada ihmisiä töihin, koska mä en ole vielä kuullut mitään muuta kuin nämä tukien leikkaamiset tavalla tai toisella. Ja joo, mä tiedän, että te ette ole ampumassa ihmisiä, että se olisi teidän ehdotus. Mä, mä ymmärrän sen kyllä. <tuh> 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 et jos kun ansiosidonnaisuuden porrastaminen, kaikki tämän tyyliset asiat, että onko se jotain tämmöistä. Ja siis niinku, nää, mun mielestä nämä on niinku pyörinyt siinä, että ihmiset saa tukia tai ei saa. Mä nyt en muista. Voi olla, että mä en muista. Chatissa joku voi auttaa, jos joku chatissa muistaa, että onko siellä prosessiin liittyviä asioita, keinovalikoimaan liittyviä asioita, mitkä on jotain muuta, mutta ei ole ollut. Ja tässä on puhuttu koko ajan, että jos sä laiska työtön ja sä et tee tätä ja tätä ja tätä, niin joo, mä oletan, että siinä on jonkun verran sitä yksilöön kohdistuvaa syyllistämistä. Ehkä sitä ei tarkoiteta, mutta sitten se mun mielestä siinä tilanteessa on. <coughs> ei me haluta rangaista ketään siitä, että hän ei mene töihin, vaan me halutaan, että kaikki menee töihin, koska se on kannattavaa ja fiksua. Eikä halua... Ole... Tukien leikkaaminen ei ole rangaistus, vaan se on kannustus. <coughs> ei. Voi sen näin myös kyllä ilmaista. Jos firma valittaa, että teille työvoima haluaa maksaa vain tees minimi, niin ei mitään halua halpa työvoimaa, kun finski työvoima haluaa tonni paremmin enemmän. Totta kai haluaa halpa työvoimaa, tietenkin yksittäisenä toimijana. Ehkä tietenkin jossakin tilanteessa voi olla niin, että vaikka saat halpa työvoimaa, niin se ei ole välttämättä tuottavaa työvoimaa, että kalliimpi työvoima on mahdollisesti tuottavampaa. Tosi tietenkin kontekstuaalisesti ei välttämättä, mutta näin voi myös olla. Tai riskit on isot. Kuten esimerkiksi Venäjällä voidaan nähdä, että siellä voi olla sellainen riski, että ne vain yhtäkkiä takavaroivat kaiken sun omaisuuden, niin se on esimerkiksi yksi riski, mitä joku, että siellä voi olla halpaa työvoimaa, mutta sitten se voi olla varma, että ne kaikki sun omaisuudet jossain vaiheessa, niin se esimerkiksi on riski. <laughs> tota, uh, niin. Ja se ei vaan töihin. Ja jos se, tietenkään se ei ongelma, jos se on perinomaisuutta, omaisuutta se vanhemmilta, sitten se saa täysin olla ilman tapaintia, koska se on tosi paljon vaikuttanut siihen, minkälaiseen perheeseen se on syntynyt. Kuulostaa kohtuu katkeralta noita rikkaiden lapsia kohtaan, että sit saa olla elementapa koska hän, ei, hän, on niin paljon vaikuttanut siihen, mihin perheeseen hän on syntynyt. Kuulostaa vähän semmoista, että kai sä vaan nyt ikarus ole pikkuisen katkera niille ihmisille, jotka ovat perineet paljon rahaa. No mäkin omalla tavallaan voi vähän olla harmitella, että kun mun vanhemmat ei ollut kauhean rikkaita, mutta siitä huolimatta, niin eikä se nyt vaan pikkuisen ole katkera <tos1> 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 Oliko Paistoko tuossa pikkusen sakari sinne katkeruus tuossa lausahduksessa? Kyllä. en mukaan ole mitään on vanhemmat rikkaita perintöjä on saamassa. Ei ole saamassa mitään, niin, tota, no, niin mä silti tuommoisia niin itkuvirsiä tein. Juuri näin. Ö, äh, mutta tota, jos ei ole saa yhteiskunnan tukia, niin sitten se kysymys on vähän siinä, että mitä tämmöisen ihmisen voi pakottaa töihin. Me käytetään väkivaltaa, tai me ei anneta sille tukia. No, mitä tämmöinen ihminen sitten tekee? No, se ehkä menee töihin, tai sitten se menee ryöstää ihmisiä. Se <laughs> voi tehdä monella tavalla, ja niitä ei tarvitse olla laillisia niiden töiden. Et, toki se voi men voidaan mennä ryöstämään ihmisiä, mutta siihenkin meillä täällä oikealla on aika hyvät niin ajatukset, miten se hoidetaan, se hoidetaan rankemmilla tuomioilla. Nyt tällä hetkellä se mun vanha hyvä suunnitelma siitä, että ostetaan Venäjältä niin vankilapalvelut, niin se ei välttämättä oikein ole kauhean kannattava systeemi nyt justiinsa tässä, kun on tämmöinen pikku Venäjän aiheuttama kriisi tuolla etelämässä ja täällä Suomessakin vähän päällä, niin se ei ehkä ole kauhean hyvä juttu tällä kohtaa, mutta eiköhän niitä jotenkin muutakin voida huolehtia niistä vankilapalveluista niitäkin voidaan vähän vaikka heikentää niitä vankilapalveluita. Etenkin semmoisilla niin sarjarikollisilla ja semmoisilla elinkaltisvangeilla, joiden niitä vihreän päästä vapautta, niin ei niiden ole nyt välttämättä kauhean nautinnollisia mun puolesta. Niin, tuossa on tota noin, tuossa on tota, vaikka tästä käynyt jotain väittelyä, niin tuo itse asiassa, näissä on jotain peräänä, vassareinen niin kuin olen kävin tässä jonkun Saara näistä rangaistuksista kirjoittanut, niin siinä on tuota, se kun mä tutkimusten mukaan, niin se ei tavallaan paranna auta pitkät rangaistukset, vaan lähinnä se, että jos jää kiinni, kiinni, kiinni jäämisriski. Sitten taas tuota, Norjan vankilassa testattiin, että siinä paatumeneihin rikollisiin, niin se ei, niin kuin, ei paranna siellä, se ei lyhkäiset rangaistukset, hyvät olot siellä, sanotaan, että auttaa. Niinhän se auttaa, jos on niin kuin katu tekoaan, ja näin, ne auttaa. Kun on tuota, vaatuneet rikolliset, jotain tällaisia niin, noin, niin niihin ei auta yhtään. Että se on se pitkä tuomio. Mutta tässä on just siis se, että kun ei, se, ei se vankila voi ratkaista niitä ongelmia, mitä on sitten siellä yhteiskunnallisella tasolla. Et se syy, miksi pitkät tuomiot on tosi huono asia ei kaikissa tapauksissa, mutta se yleinen periaate siinä on vähän se, että jos saatat ihmisen jostain yhteiskunnan ympäristöstä, laitat sen vankilaympäristöön tosi pitkäksi aikaa, niin se on tosi vaikea integroitua takaisin yhteiskuntaan. Johtuen siitä, että se on ensinnäkin ihan helvetin kujalla asioista, kun asiat toimii täysin eri tavalla. Ja sitten sille on paljon tutumpaa se rikollinen maailma, niin sitten se vaan päätyy tekemään niitä rikoksia. Et sen takia se ratkaisu, mikä on ollut, on se muun kuin Pohjoismaissa, niin on tämä että yritetään kuntouttaa ihminen, koska se vaan yksinkertaisesti vähentää niiden rikoksen uusimisprosenttia todennäköisyyttä. Ää, ei tietenkään täysin iso. Nämä on, on, on aina tämmöisiä, että isolla tasolla ne, vaan, ne on vaan parempia ratkaisuja, mutta ei ne tietenkään absoluuttisia ratkaisuja. kiinni ja muut tämmöiset asiat, niin äh, tähän täh, ehkä että mihin viitataan. Nämä on aika tapauskohtaisia asioita, missä tilanteessa millä tavalla tietyssä mielessä. Että esimerkiksi jos, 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 on mahdollisimman paljon poliiseja jossain, niin rikoksia voi olla paljon enemmän. Jos poliiseja on vähän, niitä on paljon vähemmän. Mutta se ei välttämättä tarkoita, että sitä absoluuttisella tasolla tapahtuu enemmän tai vähemmän rikoksia tyylisesti, koska poliisit voi myös myötä vaikuttaa siihen, että niitä rikoksia tapahtuu enemmän. Nämä on vähän niin kuin erilaisia kehityssuuntia, mitä voi olla. Et, jos sulla on vaikka joku slummi-alue, tyylisesti, näin vähän äärimmäisiä esimerkkejä, mutta on niin selkeämpiä tällä kontrastilla, niin jos siellä on todella paljon poliiseja ja ne on jatkuvasti pidättämässä ihmisiä ja muita, muuta, niin sehän luo semmoista hirveän niin kuin rikollista ympäristöä, koska sitten kun ne pidättää ja ottaa niitä ihmisiä ja heittää niitä vankilaan, niin sehän rikkoo niitä perheitä, se lisää sitä rikoskierrekehitystä itsessään. <coughs> tai ja tietenkin sitten voidaan puhua jostain pelotevaikutuksesta, joka siis siitä, että jos poliisi ei pyöri jossain, niin poliisin nähden tehdä välttämättä rikoksia tyylisesti. Niin, joo, kyllähän tämmöisen argumentti voi ihan hyviä, esittää. Mutta sitten siinä on myös sekin, että jos, näin, jos tämmöistä poliisin määrää vaan alkaa lisää koko ajan, jotta halutaan vähentää rikoksia, koska kiinni on iso, niin sillä voi olla muita seurauksia. Oli itse asiassa alkuperäinen pointti, Et, tota, minkä mä esitin tässä vähän sekavasti. toki myös poliisit voi tehdä rikoksia. Että et, et, tämäkin on myös toki, että minkälaisella järjestelmällä toimitaan, että kuinka korruptoitunut poliisijärjestelmä on jossain tietyssä maassa. Poliittinen kommentoija striimaiskin on näköjään laskenut Suomea vihdoin. Siinä mä oon kyllä ollut pioneeri. Yes. <laughs> mutta on, on, tullut, on tullut sit mun jälkeen ihmisiä. Käsittääkseni ei niitä ollut siis vasemmalla muita. Onhan oikeistolaisia ollut pidempään. Mutta, kaikki jotain rikoksia koventaa Suomessa? Aika laaja kysymys, jotain rikoksia, mitä rikoksia, en mä saa sanoa. En mä tiedä. Jos, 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 jotain rikoksia kovennetaan ja siitä on enemmän hyötyä kuin haittaa, niin mikä ettei antaa mennä? Tämmöisille. Ehkä, ehkä, nyt niin kuin, mun mielestä näiden ongelmallisten maahanmuuttajien, niin, totano, niin niiden niin kotimaat pysyy itse kovilla otteilla, kun niihin ei oikein tehoa Niin tämän takia olen myös rangaistusten, mutta se, itse asiassa kävin tästä joskus päättelyn, näissä on kyllä perää näissä kvassareiden jutuissa, mutta toisaalta sitten taas joku Singapore, missä on kovat rangaistukset, Japani, niin siellä on vähän rikollisuutta, se on enemmän kyllä kiinni ihmisryhmässä, on valkoisia ja mustia. Aah, vähän, vähän rututiedettä te te ja teoriaa tässä. <coughs> me ei voi oikein voida näitä, me voidaan katsoa näitä asioita, mutta me ei pitää osaa erotella ne tekijät sieltä. Että me ei voida sanoa, että jos me katsotaan vaikka Singaporea ja siellä on kovemmat rangaistukset ja siellä on vähemmän rikollisuutta verrattuna mihin ja millä tavalla, niin jos näin on, niin me ei voida suoraan johtaa, että se johtuu nimenomaan niistä kovista rangaistuksista. Meidän pitää pystyä osoittamaan se jollakin tavalla, tehdä jotain argumentteja. Me voidaan vaan olla silleen, että, tämä tää asia täällä ja täällä on tälleen. Eli ne on automaattisesti sellainen asia, mitkä liittyy tähän. Kaiken muun aika, jolloin yksi aina poliittisia kommentoja striimissä, sinne, mutta oli hovinari Marko De Witt. Joo, siis itse asiassa se, se olisi ollut mun unelma jossain vaiheessa, että Marko De Vitt olisi tehnyt jonkun <laughs> tai jonkun muu, että näissä kommentoja, tai se olisi ollut mun mielestä tosi hauskaa. Mutta harmi, että näin ei, mä, mä en itse asiassa tiedä, mitä Marko De Wittillä nykyään kuuluu, että tota Joku, jossain, jossain joku laito lehti jotain mun juttuja, mutta tota, ihan sillä muutamia kuukausiakin sitten, mutta en tiedä, mitä, mitä tarkemmin just tänä päivänä tekee. Asialaisia. Ei, äh, mutta mitä sanoit, että, niinku si että, et, et hyvä Sakari, hyvä. Musta tuntuu, että Sakari on semmoinen ehkä, joka jotenkin ehkä tuntuu jotenkin kriittisemmät kuin ja vähän, vähän jonkun verran notkeammin pystyy käsittelemään jotain argumentteja, jolla silleen, pohdin tätä, että voisis olla samaa mieltä vai en. En ole, en, en, en ole varma, mutta siis mitä nyt niin kuin nähnyt nämä pari Videoja heitä, niin Sakari jotenkin on valmiimpi oikeasti pohtia asioita. Niin se, on, se on myöskin ihan oma poliittinen keskustelu, se on rangaistukset ja muut, mutta niin siellä se, on ihminen, joka pystyy havainnoimaan tulevaisuutta ja käsittelemään niinku tekojen seuraamuksia, niin semmoiselle varmasti on merkitystä sillä, että kuinka suurta todennäköisyyttä sä ajat kiinni ja kuinka suuri tuomio siitä tulee. Niillä on merkitystä. Mutta sitten kun on semmoisia ihmisiä, jotka eivät pysty käsittelemään sitä asiaa, että jos mä jään tästä kiinni ja kuinka se rangaistus tulee, niin kun on tämmöisiä ihmisiä, niin eihän niillä ole mitään merkitystä sillä. Joo, pitää paikkansa. Että jos, tietenkin jos joku tekee impulssirikoksen, niin eihän se määritelmällisesti mieti niitä seuraamuksia, niin se on sama, mitä ne seuraamukset on. Äh, mutta sitten siinä on toinenkin puoli. Ja siis se on vaan siis se, että jos rikollisuus on ainoa elinehto jollekin ihmisellä, ja se ihminen on semmoisessa tilanteessa, että jotta se voi merkittävästi elää jonkun jonkunnäköisestä yhteiskunnassa sillä tavalla, että se saa vaikka rahaa tai ruokaa tai mitä tahansa muuta tällaista, niin sitten vaikka sit tulisi kuinka kovat rangaistukset, niin se on kovempi rangaistus olla tekemättä niitä rikoksia ja sitten vaan niin se vaikuttaa siihen, että tietenkin sitten yritetään mahdollisimman vähän jäädä kiinni niistä rikoksista se saattaa johtaa aika radikaaleinkin ratkaisuihin tietenkin sitten, että sitten saattaa olla vielä enemmän tämmöisiä, että vasikat, vasikat menee kyllä hirtaan aika nopeasti sitten. Koska ei käsittele sitä asiaa niin, että olisi väliä, että kuinka pitkä rangaistus tulee. Mutta mennään eteenpäin. Ja. Mun on hankaluus, että jos olisi niin sanottu elämäntapa intiaan, että siihen liittyisi yhteiskunnan näkökulmasta jotain sosiaalisia ongelmia niin yhä. Koska siis sanotaan, että kyseessä on vaikka anarchisti tai radikalisoitunut ihminen, niin äh, sehän on käytännössä luokitaan sosiaaliseksi ongelmaksi tietysti, koska se ei integroida yhteiskuntaa. Niin mä en tiedä, että mitä oletuksena on, että jos tämmöiset ihmiset vielä tuet, että näekö se vaan sitten töihin, niin se, ei, koska se haluaa jätätä yhteiskunnasta sitten laittomuksiin. Äh, tai en tiedä, sitten se vaan lähtee johonkin muualle. Ette, tota, tätä voi pohtia. Tässä nyt on sitten että te, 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 te voitte kokea teitä oikeudenmukaisesti tai diipataan vai dääpä mutta kysymys on nyt siis sillä, että mitä tämmöiselle tapaukselle tehdään. Eli tässä ollaan sosiaalipolitiikka ja työvoimapolitiikka ytimessä. Siinä on eettiset puolet, siinä voidaan muuttaa monia asioita, mutta sitten siinä on myös ihan tämmöinen vaan puoli, että ihan sama mitä se etiikka on, jos me yritetään korjata tämä tilanne toiseksi. Ihminen ei halua tehdä töitä, se tekisi töitä. Niin se tukea poistaminen ei ole mikään ratkaisu, siinä. se voi olla yhteiskunnalle kalliimpaa, joka on se alkuperäinen syy. Mikä... Niin. Yksittäisen ihmisen kohdalla se voi olla ehkä yhteiskunnan kannalta kal kalliimpaa, että häneltä poistetaan vain tuet ja sitten hänelle pistetään töihin. Se voi olla ehkä, että taikka, niin kuin hän menee töihin, niin se voi olla yhteiskunnan kannalta alkuunkaan. Mutta mä uskon, että kun semmoinenkin elämäntapa, tuommoinen anarkisti, intoilija ja nuoresta pitää, niin olisi pistetty sitten siihen, että sun on pakko niin tehdä, tekemään jotain eläksestä täällä yhteiskunnassa järkevästi, mä veikkaan, että se ei olisi tullut semmoista anarkisti touhuajaa niin kauhean todennäköisesti. Niin ja sitten toikin puhuu, että tota... Mistä näissä se on se siis eri mieltä? Kaikki tuet pois, ja kukaan niin. Kaikki tuet niin tota, ansiosidonnasta nyt suunnittelee sitä. Niin tai porrastamista. Ja kokoomuskin siitä niin kuin lei, nimenomaan ansiosidonnaisesta leikkaamista. Mm. Miksi meillä ylipäätänsä on sosiaaliturvajärjestelmä? Miksi meillä on myös niin todella liberalistisessakin hyvinvointiyhteiskunnissa lainausmerkeissä? Mutta miksi niissäkin on jonkunnäköistä sosiaaliturvaa? Siis että sosiaaliturvan olemassa on idea just se, että annetaan ihmisille semmoinen elintaso, että he eivät sitten lähde rekkuloimaan koko ajan kadulla. Se on ihan totta, mutta nyt se tilanne rupeaa käymään, että meillä ei enää varaa siihen. Mitä meillä ei varaa siihen, mutta siis, äh, se, se ei ole ainoa, ja ei var, varmaan reikkisikin sen tietää, mutta siis ne to, se toinen puoli siinä on nimenomaan nostaa ihmisen toimintakykyä, jotta hän voi osallistua yhteiskuntaan, koska jos ihminen on erittäin isossa niukkuudessa, niin ihmisen niukkuuden psykologia alkaa toimia sitten häntä vastaan sillä tavalla, että hän on toimintakykyä toimia, ja vaikka etsii niitä töitä, äh, Mä käytän yleensä äärimmäisiä esimerkkejä, joita kaikki tuet pois. Esimerkiksi tässä mun äärimmäinen esimerkki olisi, että vaikka se, että ihminen on asunnoton, niin on itsestään selvää, että se on vaikea saada töitä. Eli me pyritään luomaan joku hyvä taso silleen, että ihmisellä on sitä toimintakykyä. Jos ihminen just ja just pystyy ruokkimaan itseänsä, käymään jossain leipäjään, noissa kaikista tällaisissa, niin se vaikuttaa tosi paljon hänen kokemaan stressiä, vaikka hän ei yhtään käytä aikaa silleen vaikka töihin. Niin... <tökseni> <tökseni> se, että hän on nälkiintynyt ja jatkuvassa niukkuudessa vie hänen voimavaroja tosi paljon, niin sitten se voi olla tosi paljon halvempaa vaan antaa tälle ihmiselle rahaa näissä tilanteissa. Ja toki sitten siellä voi, ja nyt me puhutaan vain yhdestä työttömästä yksilöstä, mutta jossain vaikka perheen tapauksessa, niin se voi olla ihan siis asia, että ne, ne, lapset, köyhät ja muut niinku sitä rahaa. Siis koska jos on joku köyhä ihminen, joka ei ole töissä, ja hänellä lapsia, niin hänellä on hyvä olla rahaa sit siellä niiden lasten kannalta. Ja sitten tietenkin myös lapsi lisää ja kaikkea tämmöistäkin on olemassa. Et meillä on monia näitä tukiratkaisuja. Niiden aina syy ei ole se, että ihmiset ei rettelöi. Siis, Mutta tietenkin joo, se on tosiaan yksi niistä syistä. Että on myös viksu antaa ihmisille rahaa. Tämä on niinku tämä yhteiskuntarauha tässä. Et, et, et sille ihan poliittisessa mielessä, ettei kommarit tai fasistit voita. Ja se on ihan aidosti semmoinen yksi tavoite, mikä näissä on ollut historiallisesti ja nykypäivänäkin mutta myös sit se, että ne ei joudu varastamaan sitä, koska kyllä, kyllä ihmisen, jos ihmisen pitää syödä, niin ihminen syö tavalla tai toisella. Se on koska ollut näin rikas, ei ole kohta varaa. varaa voi liittyä kauaskantoisen keikahtamisesta. Jos näin on, niin olisi siitä hyvä puhua sen. Sijaan ei ole ollut koskaan ei ole yhtä hyvin varaa kuin juuri nyt olisi totuudenmukaisempaa. Niin kun näistä puhutaan vähän oudosti sillä tavalla, että, että nimenomaan meillä ei voi olla varaa lähtee toteuttaa tosi kurjistavaa politiikkaa, sosiaalipolitiikkaa. Se nimenomaan voi estää sitä kasvua. Siis sovitaan, että näin ei välttämättä ole, mutta näin voi olla. Niin pitää ainakin vähintään argumentoida, että ne leikkaukset, mitä tehdään, ei heikennä ihmisten asemaa. Mutta kun tämmöistä keskustelua ei edes käydä oikeasti älyllisessä mielessä näissä tilanteissa, on vaan silleen, no totta kai jo kannusti totta kai jo leikataan vaan niistä pois. Että kyllähän pitää vaan leikata sosiaalimenoa, se vaan niin kuin automaattisesti tuo meillä hyvinvointia tyyliin. silläkin on kustannukset, jos tekee leikkauksia sosiaalimenoihin. Ei, ei, ei se ole sille, että me vaan automaattisesti vaan, hei, me, hei meillä, me, mä enemmän rahaa, leikataan noit menoja vaan puoleen. Tälle, tällä ei varmaan mitään taloudellisia seurauksia, totta kai silloin. Ja sitten se, että onko Suomi aidosti semmossa tilanteessa, että niitä kasvun ehtoja kannattaa leikata. Niin mä ainakin haluaisin kuulla tähän vastauksiin. Muutako semmoista erikoista, että ää, joo, ei Suomi nyt ole erityisen velkaantunut, mutta Suomi voi teoreettisessa mielessä velkaantua enemmän. Mä en tiedä, kukaan eri mieltä siitä, että Suomi voisi teoreettisessa mielessä velkaantua enemmän. <laughs> se on aika itsestään selvää. Totta kai Suomi voi velkaantua enemmän. Ja sitten siellä on niitä karkokustannuksia Joo, Joo, sekin on itsestäänselvää. Suomella ei välttämättä ole hyvä taloudellinen tilanne jossain vaiheessa. Mitä sitten tämä velkarahan kanssa ja muut? Joo, se on mahdollista, mutta meillä on mahdollista, just nimenomaan näin leikkauksilla johdattaa Suomi semmoiseen tilanteeseen. Tai tarkoittaneet, että omasta arvovalinnastaan hän ei haluaisi huolehtia heikompien toimeentulosta eikä varsinkaan leikkauksen aiheuttamien kustannusten nousun hoidosta. Voisin olettaa, että ei varmasti näin halua. Se on se iso kuva. Toki tietysti hänen mukaansa meillä varmaan varaa, kun tämä vain lainaa lisää, niin hyvä tulee. Että se on loputon suo, mutta... Jotain, ne vaan, että ne alavat riauhaa että Tota, jos se annanille ruokalipukkeita, niin ne käy ryöstää se ruoan jostain. Aivan. Niille voitaisiin antaa ruokalipukkeita. Me olemme samaa mieltä tässä kohtaa. Niin kuin säkin ei päivät monta kertaa, että me ollaan samaa mieltä. Me voitaisiin antaa ruokalipukkeita rahan sijasta. Mm. Kuulostaa hyvältä vaihtoehdolta mun mielestä. Kyllä sitten voi myös kysyä, että jos ihmiset viedään tuet ja vaikka joutuu tai muuta, niin mitä silloin sen jälkeen työllistä? Mä kiinnostaisi toi tarkempi periaate siis sillä, että rahan sijasta, eli että ihmisten ei saisi toimeentulotukea, asumistukea, työmarkkinatukea, vaan saisi ruokalipukkeet. Mä en, siis en tiedä, mä en ole varma mitä äh, rekkäs tarkoittaa. Me, me käytetään ruokalipukkeja keskustelua aikaisemmin, että mitä ongelmia siihen liittyy. Että on ihan hyvä ymmärtää, että vaikka olet niin se voit silti haluta, että ihmisiä on vapaa-matkustajina. Että se mahdollistaa joku tukiokerätä, se sinne mä sunkin kannalta. Mut. Ollaankohan mennyt näitä täysiä psykopaatteja? Ei vaan, siis tämä on ihan vaan tämmöinen esimerkki, että, että mä tuon sen esille ja mä oon sen monissa eri, no hei tietenkään oot tietoisia siitä, mutta yleensä käyn tämmöisiä äärimmäisiä tilanteita tuoden sen esille, että, että vaikka joku olisi oikeasti vain omista rahoista kiinnostunut, kun tämmöistä retoriikkaa, että muut elää mun rahoilla ja muuta viljellään tosi paljon, niin mä yritän puhua, että vaikka se toista tämmöinen täysi psykopaatti, niin silti voisi kannattaa ottaa järjestelmää, koska hänellä on loppupeleissä siitä enemmän hyötyä. Kuulosti vähän siltä. Mm. Se tämä niin, niin asunnottomuus niin on varmaan totta, että vaikea saada töitä, jos olet asunnottomassa. Mun mielestä se, niin asunnottomuus Suomen, Suomessa liittyy todella usein. Varmaan löytyy pieniä poikkeuksia, mutta suurimmalta osalta niin tuohon noin päihdeongelmiin kyllä. Väittäisin kanssa näin, että se on niin kuin päihdeongelmiin liittyvä juttu. Ja... Myös mielen, niin kuin mielenterveysongelmia. lauseet loppuun, mutta siis että ihmisiä putoaa niistä yhteiskunnan turvaverkoista, jonka takia meillä on etsivää työtä olemassa, niin ne on niitä tilanteita, ja ihminen ei sit pysty hoitamaan niitä asioita. Se on yksi Työtehtävä sosiaalialan työntekijöille, että se tarttuu tämmöiseen tapaukseen ja sitten se kattoo sen tilanteen läpi ja se on sitten, hei sä oikeutettu näihin ja näihin tuloihin, koska meillä on semmoista tilannetta aika paljonkin, varsinkin itse asiassa vanho vanhojen ihmisten kohdalla, että ei, ei oteta niitä tuloja, mi mihin ne on oikeasti oikeutettu ja ne ihmiset on tosi huorissa jammassa takia, että ne ei ota niitä, koska ne ei missään tilanteessa halua tietenkään elää toisten rahoilla, yleensä ne ei ole vaan tietoisia, että ne voi tehdä niin, koska ne on järjestelmät on yllättävän monimutkaisia, joista varmaan kertoo se, että meillä on ja ammattikorkeissa ja yliopistossa, yliopistossa koulutettuja ihmisiä, että ne oppii tuntemaan tätä järjestelmää ja niilläkin on välillä vaikeuksia ymmärtää, että mitä vittua täällä tapahtuu, että, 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 että mitä, tämä mitä tää sekoilu on ja sillä, että, että siihenkin pitää erikoistua, että osaa äh, ohjata ihmisiä näihin palveluihin ja osaa tulkita kaikkien ihmisten tilanteet ja on tietona sosiaalihuoltolaista ja kaikesta muusta tämmöisestä, että, että, Suomessa on niin tosi paljon ongelmaa, että siis tukia alikäytetään. Ihmiset on oikeutettuja tuki, mutta ne ei tiedä tai osaa hakea niitä. Se on kyllä vähän semmoinen, vähän, en tiedä, onko se oikeasti vähän puhuttu aihe, mutta on siis semmoinen ainakin näkökulma, mikä aivan muistaa. Ne ihmiset, jotka ovat asunnottomia, niin eihän ne nyt ole siinä jamassa muutenkaan ne ihmiset, että ne olisi niin saatavissa tuonne työvoimaksi. Aivan, ne on esimerkiksi työkykyisiä ihmisiä periaatteessa kelonpapereissa. Ja, ja, ja. Kyllähän ne ihmiset pitäisi ensin laittaa kuntoon. Kyllähän ne kuuluisi niin ihan johonkin toiseen tota niin kuin kategoriaan kuin työläisiin, tai sellaisiin ihmisiin, jotka ovat niin kuin työvoimareserviä. Kyllähän joku asunnottomat, niin kyllähän ne kuuluisi ensin laittaa ne ihmiset kuntoon, järjestää asunto niille, järjestää niiden elämä siihen mallin, että ne pystyy hallitsemaan sitä omaa elämäänsä. Tämä on kommunismi, mutta siis ihan samaa pieltä. Ja. Totta kai siis jos jos, jos joku menee työkkäriin jos sitten siellä tulee asuntoa, niin sitten työkkäri työkkärivirkailija. No itse asiassa mä en ole varma, että kuuluu silti tuohon tota, äh, piiriin. No ae silti kolme työpaikkaa kuukaudessa, mutta mut, ei kai käsittää. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin siis äh, kyllä työvoimaviranomainen voi tehdä se päätöksen, että et su suhun ei koskettaa velvoite, että ilmiselvästi sulle pitää ensin saada asunto, ennen kuin millään tavalla pitäisi miettiä jotain työpaikan hankkimista. Et mä nyt itse saatan yhteyttä, että tuonne paikalliseen sosiaalitoimistoon, järjestää sulle sosiaalityöntekijä, katsotaan tämä asia hänen kanssaan läpi ja sitten myöhemmin ehkä mietitään tätä työllistymisaspektia tai mitä tahansa sun tilanteeseen liittyy. Näin, siitähän niiden kohdalla pitäisi lähteä, eikä siitä, että no niin, nyt otat tuosta noin töihin. En, en, usko, että niistä tulee sillä lailla, vaan ne pitää nimenomaan, mutta tässä on tämä, kaveri ei usko, eikä, ei usko eikä halua ymmärtää sitä, että ei, me ollaan sitä mieltä, että kaikki ihmiset, jotka ovat työttömiä, tai siis, jotka ovat työelämän ulkopuolella, niin on niin tuosta noin vaan pistettävissä töihin. Ei, vaan kyse on siitä, että siellä on paljon ihmisiä, jotka pystyisivät menemään töihin. Ne pitäisi saada töihin. Ja se, ja... Mitkä on nämä paljon ihmisiä, jotka vaan pystyvät menemään töihin? Mä en... no, tässä on viitattu Etla jossain, että 20 prosenttia voisi tehdä enemmän töitä, mutta se... Että, että miten miten, mutta en, mä, mä en vielä tähän mennessä kuullut niitä muita välineitä, mitä olisi ehdotettu, kun tämä tukien leikkaaminen tavalla tai toisella. Järjestelmä pitäisi olla semmoisesta, että kaikkien kannattaisi mennä töihin. Se oli niin kuin meidän kautta se ensisijainen vaihtoehto. Mä olen samaa mieltä. Joo, niin se toi työttömien määrä, niin otetaan ketään työllisyys, työllistymiskursseja, niin on 350 000 yli. Niin, tota, no, niin kyllähän toi on iso, iso luku, että ei kyllä se ole muita päihdeongelmalla. <coughs> ei se, ole. Ihan ehdottomasti. Äh, siis siellä on, on, on monenlaisia. Mä voin käydä nämä kaikki muutkin kategoriat läpi. Että esimerkiksi siellä on joku, joka on pihtiputaalle, siellä ei ole Nämä, nämä ovat niitä alueellisia eroja. Tietenkin totta kai sä voit vain niin myydä kaikkea, ja jättää sun perheen ja lähteä vaan toiseen, tai ottaa sun perheen väkisiä ja mennä vaan toiseen paikkakuntaan. Tämä alueelliset, alueellinen on yksi kategoria, joka liittyy tähän kohtaan ongelmaan, jossa on niin kuin tämä alueelliset puolet ja sitten on niinku tämä, että ei ole pätevyyttä johonkin työpaikkoihin. Ja mutta tämä on just siis se, että mitä työvoimaviranomaiset muut tekee. Mutta tässäkin on just se, että jos työvoimaviranomaiset on aliresurssoituja ja niillä ei ole aikaa käydä näitä tapauksia läpi, niillä ei ole aikaa ohjata ihmisiä, ottaa koppiin niistä ihmisistä ja siis pätee myös tietenkin myös sosiaalialan työntekijöihin, tämä vähän riippuu tapauksesta, et, et siellä on niitä sosiaalisia ongelmia esimerkiksi ja nämä sosiaaliset ongelmat voi myös olla siis semmoisia, että et on kolmen sukupolven työttömiä tyylisesti. Tämmöisiä on olemassa Suomessa. Toki niihin yleensä liittyy myös että vanhemmat olipäihdeongelmiin niillä ja niin edespäin, mutta <coughs> nämä ihmiset vaatii oikeasti siis apua, tukea. <coughs> et, tota, ne, on, ne on työkykyisiä, mutta ne vaatii niitä tukea apua siihen tilanteeseen. On siellä helppo ryhmä opiskelijat, jotka huvikseen opiskelee pidempään, mutta se on ihan vaikea erotella huvikseen tai tarpeesti pidempää opiskelevia siihen kolmanteenkin tutkintoon saattaa olla ihan hyvä tarve. No, se on kyllä aika pieni ryhmä ihmisiä, jotka opiskelevat kolmatta tutkintoa. En ole kyllä tilastoihin, mutta ihan tämmöinen villiveikkaus <laughs> siitä. Ja selkeä on toki chattiin laittaa muuta. Mutta, tota, mutta opiskelijakin on no, niin se, että Kyllä nyt aika, aika hy, hyvin, tai siis mä en tiedä, mä on mikä on niin se iso joukko mahdollisesti opiskelijat, mitkä käy työmarkkinoilla, tai että kuinka iso määrä sitten on. että jos on opintoja venyttäviä ihmisiä, nehän periaatteessa on sit tietyssä mielessä myös ihan vaan työttömiäkin. Että siis niin tyyliä, että siis se saa oot tehnyt vuoden sun opinnäytetyötä. Ja toki riippuu tilanteesta, että menetät sitten sit sillä että et sä voi olla koulussa, jos täytä niitä, eikä kellakaan suostu maksaa sulle niitä tukia siitä, että sit sä oot vaan tyyli työmarkkinatuella niissä tilanteissa, mutta saatat olla kirjoilla. Mä nyt en muista enää, että miten, miten toi meni tarkemmin, kun toi on muuttunut muutamankin kerran tässä niin 15 vuoden aikana noin kaikki jutut, mutta tota, taitaa olla niin, että sä menetät sun mutta siinä on kyllä siis sillä, että sä oot sen kyllä heti takaisin, ja sun tarvitsee mennä uudestaan pääsykokeisiin, mutta en, mä en muista, miten nää menee tarkemmin paperilla, nää tilanteet. Mutta mä oon kyllä käytännössä vaan työttömiä silloin. Et tähän asti, koska ne jää jumiutuvaan siihen ajatteluun, joka on semmoista niinku todella nopeaa ajattelua, että et mun pitää vaan kostaa ihmisillä, mua harmittaa, Ää, mä teen töitä, mä oon hyvä ihminen, toi on huono ihminen, Ää, vittu mä vihaa ihmisiä, ne jumittaa tämän tyylisessä ajattelussa. Niin... Ei jumiteta, älä pelkää, ei jumiteta, eikä me jaeta ihmisiä hyvin ja huonoihinkaan ihmisiin. Ja tässä ei ole kyse niistä ihmisistä meille, vaan tässä on kysymys politiikasta, tässä on kysymys kokonaisuuksista. Joo, ei mä oon siitä, samaa että onko mieltä. onko joku yksittäinen ihminen tehnyt joku huonon päätöksen. Mä haluaisin tietää siitä kokonaisuudesta, että et, et tarkemmin sillä yksityiskohtia ja muuta kuin, että tota, et, et ihmisiä pitäisi saada töihin. Sillä, se on tavoite, mutta niin että mitä siihen tavoitteeseen päästään. Ei se tietenkään tule mitään vastauksia ulos en tiedä, voi olla että tulee nyt myöhemmin vastauksia. Mä oon on vaan kuulostanut että vittu mä vihaan vassareita, aah vittu vassareita, vittu vassareita, Ja tähän on hyvä lopettaa. Tämä kyllä jatkuu vielä, mutta siis... Aina olen lopettanut striimiä täällä. Mitähän ne täällä lopussa sanoo? Aivan. Ja se on juuri se ongelma, että kaikki maksaa aivan vitusti. Sekin maksaa aivan vitusti, että työttömät eivät ole töissä. Sekin maksaa aivan vitusti. Totta kai joo. Mutta tämä on siis se pointti just siis, että niille pitäisi, koska siis niitä kaikkia kursseja sun muuten, ne on varmasti hyvää yhteisöllistä toimintaa ja parantaa niiden elämänlaatua monesti niiden työttömiä, kun ne joutuu vähän tekemään jotain. ja pääsee olemaan ihmisten kanssa tekemisissä. Kyllä. Mutta se kyllä. Näin. Mutta... kyllä. Ja. Siis lopetan vaikka kello puoli 12. Ja... Mulla on huomenna ohjelmaa ohjelmaa aamusta asti, niin tuossa tota, olisi varmaan mennyt kuitenkin joku <lösh> tunti. Että tota, olisi käsitellyt tuon kaiken loppuun asti. Tota, joo, tästä tuli ihan hieno tämmöinen taideprojekti Kollaasin luominen. Että tota, tästähän saadaan siis... Tota... Nyt, nyt, siis Sakari ja Riekis, että vastaatte tota vielä tähän videoon. <lösh> mä oon päättänyt teidän kanssa niinku rakentaa tämmöistä tota että et, et, tota, äh, kolla-asia, niin mä toivon, että reagoitte tähän videoon. mä lupaan, että jos reagoitte tähän videoon, niin mä en kyllä varmaan niihin tota, seuraaviin reagoi, koska ne on yhä tämän mun, mun videon läpikäymistä. Mä, mä, venaan, että reagoitte tähän videoon, äh, niin tota, katsotaan sitten tilanne uudestaan. Mutta kun tästä jauhoituksesta, en mä varmaan tuu selviä. Tässä siis mulla ei ole ongelmaa siis silleen, että jos ihmiset jotenkin puhuu täysin ohi silleen siitä, mitä mä sanon, niin en mä tiedä. Tai siis mulle ihan mielenkiintoista, siis kyllä mä nyt ymmärrän sen, että jos mä sanon jonkun tietyn pointin, niin eihän ihmiset voi jotenkin lukea mua ajatuksia ja olla silleen, että se tarkoittaa tätä ja kaikkea tämmöistä. Kyllä mä sen ymmärrän. Ja siis mun mielestä on siis ihan se pointtikin silleen striimauksessa, joka on mulle mielenkiintoista on, että jos mä sanon jotain, niin chatti reagoi siihen ja sitten mä voisin sanoa, että mun sanomisia reagoidaan tällä tavalla. Okei, okay, no Mä tarkoitan tätä, että sit se on sitä kommunikaatiota. Öö, Mutta mut... kaikki nämä ihmeelliset tapat yrittää hyökkätä mua vastaan, niin en mä tiedä. En, mä en jotenkin osaa reagoida siihen tietyssä mielessä. Mutta hauskahan se on. Tosi siistiä, että näiden kanssa jutella. No tää, tällä tavalla mun mielestä keskustelu jollakin tavalla toimii. Tota. oli tämä siis mulle ihan sillä mielenkiintoista, mutta musta tuntuu, että mä taisin sanoa varmaan ihan täsmällään samat asiat vaan uudestaan, mitä mä sanoin tuossa mun videollakin käytännössä. Että, että, tää on sitä. Että mä, en ole, mä, en, ole varma, että kuinka paljon nämä on, te voitte katsojina sanoa, koska edelleenkään mä en muista todellakaan melkein mitään, mitä mä sanoin tuossa niin videolla, mihin nämä reagoivat, tietenkin nyt sain kuulla niitä asioita, mitä mä sanoin, mutta tota, tässä vaan käsiteltiin, en mä tiedä kuinka paljon tuon videota jonkun verran tunnustaa <coughs> tunnustan ja sokelle, kun vähän yritystä keskustella jopa hieman toista ymmärtämään haluavaa asennetta. Jonkun verran siellä on halua ymmärtää, mutta tässäkin oli tämä omitoinen tilanne, että, että No se, että mä en ymmärrä mitään, mitä toi sanoo, ja sit mä en, mä en, tai, mä en, tai ei se ole silleen, että mä en ymmärrä mitään, mutta siis silleen, että tää, -tä, tää -tä sanoo näin, vittu, tää -tä puhuu se -tä pussi, puhu, tää -tä sanoo näitä ja näitä asioita, sit ne sanoo sen jälkeen se sama pointti, mitä mä oon sanonut silleen, että kyllähän se nyt toisaalta on näin, mutta ei niin kuin, että mä oon sanonut, että niin silleen mielenkiintoista seurattavaa, mä en tiedä, että onko tää vaan mun pään sisällä, että toki voi muut sanoa, että oliko selkeä vähän tämmöinen fiilis tästäkin, tästäkin videosta. Öö, että et jos mä tyyliin sanoisin, että on niinku pohja CV, mitä räätälöidään, niin on sillä, joo, kyllä CV, räätälöidään. Mut siis niinku, tämä puhuu siitä, että on joku tämmöinen, että et tämä sanoo, että on räätälöity CV, mutta sitten siis se puhuu, että on pohja CV, ja vitsi, tämä puhuu itsensä pussiin, että niinku, eihän tämä yhtään tiedä, mitä tämä selittää. mitä tämä servaus on? niinku, <minut> mit, <minut> mit, <minut> mit, <minut> what? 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 Uh, so, sakarille propsit. Että, <laughs> tota, ainakin kahteen otteeseen niinku tämmöiset. Ja me juttelin, itse asiassa niillä oli ihan hyviä argumentteja. ainakin tämä rikok, rikok, rikokseen, tota, että eihän niitä kannata vaan, niinku, olla maksimiraan. Tai niinku, rangaistuksen pituus ei välttämättä ole. Et, ja, ja, hyviä pointteja. Kyllä, niinku tässä on hyviä pointteja puhelimiin. voin, en, en, tiedä, onko siellä mitään merkitystä sille oikeasti. Mä, siis mulle tämä on vaan nyt silleen kontsaa, että tämä on vaan sisältöä. Eh, koska nämä, nämä, ideat oli näiden päässä jo valmiina tietyllä tavalla. Mä, tuntuu, että en mä sanonut mitään, mikä niinku olisi tuonut näille jotain uusia ajatuksia. En osaa sanoa, vaikea, vaikea sanoa. Mutta mut, he nyt mun mielestä edelleenkin toimii, Mä en nyt käynyt koko videot läpi, voi olla, että sieltä tuli ihan hirveä tyykitys sen jälkeen, mutta nämä toimii tämmöisenä just tietynlaisena positiona, mikä on ihan yleinen Suomesta, jotka on vaan sillä, että miksi työttömät ei mene töihin, miksi ei vaan töissä, töitä, töitä. Mutta sitten siinä on ehkä myös sekin, että kun ei oikeastaan sitten ehkä olla niin perillä ja ehkä me ei puhuta niin kauhean paljon siitä, että mikä se on ylipäätänsä monen tämmöisen niin palveluiden tarkoitus ja muuta tällaista ja siis niillä on tarkoitus, mutta ne toimii tietenkin sitten tietyllä tavalla, että edelleen ihan hirveän isot ongelmat on työkkärin toiminnassa ja sitä nyt ei tietenkään auttanut tämä Marinin hallituksen ihan paska tota, aktiivimalli kakkonen, että et, et, tota, en, en usko, että tota, työkkäri oli siitä millään tavalla iloinen, koska ne ihan hyvin tietää, että se ei mitään järkeä ja siihen tulikin sitten aika paljon tulkintaa sillä, että mitä sitä sovelletaan sovelletaan sitä kyseistä juttua, että sitten ne tietenkin, tietenkin menisi aika monen, monen, ihmisen kanssa siihen, että ei nyt vaadita tältä, että se alkaa raportoimaan näitä työhakumahdollisuuksia ynnä muita tämmöisiä. Koska ei siinä ole mitään järkeä joiltakin ihmisiltä vaatia sitä. Jotkut ei ole sellaisessa tilanteessa, että niin ne voi vaan hakea töitä, eikä varsinkaan sellaisessa tilanteessa, että niiden vaan kannattaisi ampua jotain hakemuksia eri paikkoihin sillä jonkun kyttäysjärjestelmää. Että tota, et se, se, on, se on jotenkin vaan tosi typerää tehdä tämmöisiä järjestelmiä, jotka pätee kaikkiin, kun ne pitäisi aina olla yksilötilanteita. Et se, on, se, on, tosi typerää, että on, tietenkin joissakin tilanteissa lainsäädäntö on hyvä olla yleisellä tasolla ja, se, ja että se pätee kaikissa tilanteissa, mutta jotenkin, että, että, kaikki, kaikkia työkykyisiä pitää niinku vaatia, että ne on kolme kertaa kuukaudesta ja paikka, ei siinä ole mitään järkeä. Voi olla toimiva jonkun ihmisen kanssa, mutta jos se ei ole jonkun ihmisen kanssa, niin se ongelma siinä, että kun se on laki, niin se velvoittaa niitä tota, TE-toimistoja, se velvoittaa niitä työntekijöitä, että se velvoittaa sitten, ja sitten tietenkin sitten siellä heidän hallinnollisella puolella niin pitää tehdä se tulkinta siitä laista, että jos valtio on säätänyt jotain, niin, ne pitää sitä, niin siinä on myös oma semmoinen sekoiluvaihe sitten. Jonka, jonka, takia he voi, no, tai ymmärsi, että olikin siinä vaiheessa sillä että tota, et edes tiennyt, miten sitä pitäisi soveltaa. <laughs> että, mm. tota, sama oli se aktiivimalli ykkösenkin kohdalla, joka oli myös ihan totaalinen semmoinen viiton clusterfuck. Myös tota, lainsäädäntönä velvoittanut vanha semmoisena. Mm. Mut joo. Ei jukku. Mä en jaksa nyt lukea sun kommenttia. Jotain Singapore Mä olin epäsyn. Mulla on TikTok. <laughs> mulla on YouTube. Mulla on tota Discord, mihin voi heittää ehdotuksia, tai tulla jauhoittaa ja servailemaan sinne. Terve, terve vaan Sakari, eli ehkä sä voit tulla servailemaan sinne. Itse siellä mä varmaan voisin käydä mieluummin keskustelua, kun se on semmoista välitöntä keskustelua, Ää, niin se voisi olla vähän hauskempaa, paikka, toi Twitter, minkäkin sulla sakari. Instagram. Savulahki olemassa. Ää, joo, hyvää yötä vaan.